tervetulleeksi kaikki, jotka olette täällä paikan päälle. Haluan tervetulleeksi toivottaa kaikki myöskin, jotka katsotte siellä ruudun ääressä. Tervetuloa City-seurakunnan viikkojuhlaan. Ja me odotetaan tosi paljon. Meillä on kaikki meidän sydän, sielu, henki. Kaikki on auki. Isä, sua kohti siksi, koska me tiedetään, että sä oot hyvä isä ja sä haluat aina antaa enemmän kuin mitä me koskaan osataan edes pyytää. Sun läsnäoloa. Me kutsutaan sut tänne. Me kutsutaan sut, vaikka sä asut meissä ja sä haluat täyttää meidät kokonaan. Me kutsutaan silti tänään, kun on helluntai, oikein sua uudelleen ja uudelleen täyttää meidät kokonaan. Ja voimauttaa meidät kaikkeen siihen, mihin meidät on tarkoitettu. Hyvä atro. Yes, täydellistä. Mä oikein niin näen hengessä, miten tää yhteys oikeesti vahvistuu. Rakkauden yhdyssiteet, ne vaan kasvaa. Mä kiitän siitä. Wow, mun sydän iloitsee. Jeesus. Oikeasti ole edes mitään sanoja, kun me halutaan vaan niinku ihailla sua. Me halutaan vaan niinku pyhäkin sanoa, että nyt me halutaan nähdä tänään, me halutaan nähdä enemmän ja suurempaa. Me halutaan nähdä, kun sä räjähät meidän sisällä, kun sä tuolet yli, kun sä tuut vaan yli. Ja kiitos pyhäkin siitä, että sillä ei ole niin väliä, ollaanko me heikkoja vai ollaanko me voimallisessa tilassa, vaan sä oot se voimallisuus, kun sä tuut meihin. Kiitetään pyhänkin siitä, että sä oot meidän ystävä. Sä haluat olla meidän ystävä. Sä haluat tehdä meidän kanssa niitä suurempia tekoja, mihin me ei ihmisinä pystytä, mutta mihin sä Jumala pystyt. Mä kiitän siitä pyhänkin, että sä meidän sisällä oot myös voima oikeasti ihailla Jeesusta. Kun ei me oikeasti edes pystytä siihen itse, vaan tarvitaan pyhänkin meidän sisällä siihen, että me voidaan ihailla sitä. Odotetaan tänään, isä, sitä, että sä jälleen kerran vuodatat pyhän hengen sellaisella voimalla, että koko paikka, missä me ollaan täällä ja missä katsojat on kokona, saa vavahdella ja me tullaan täyteen pyhää henkeä. Vapauttaa pyhänkin sun läsnäolo joka ikiseen kotiin, joka kuuntelee. Joka ikiseen sydämeen, joka on mun kuulolla. Niin kiitos pyhänkin siitä, että sä oot läsnä oleva Jumala. Jeesus, kiitos siitä, että sä vapautit pyhän hengen maan päälle. Sä lähetit meille puolustajan, sä lähetit meille opettajan, sä lähetit meille sellaisen ystävän, joka koko ajan haluaa olla meidän kanssa. Kiitän tänään pyhä henki sinusta. Halleluja. Sä voit kotona myöskin laittaa ihan kädet vaikka oikein ylös. Ja voit vaikka nousta seisomaan. Alkaa vuodattaa vaan sun sydämestä sellaisia ihailun sanoja meidän rakasta taivaan isää kohtaan. Sitä, miten hyvä hän on ja miten me antaudutaan sille, että me saadaan tänäkin päivänä kohdata hänen hyvyytensä. Hallelujah.
Jeesus, mä kiitän siitä, että me ollaan astuttu lepoon. Sellaiseen lepoon, johon voi vaan siirtyä, vaikka vihollinen tekisi mitä. Jeesus, me voidaan aina siirtyä siihen, että me ihallaan sua. Ja vihollinen ei oikeastaan voi sille mitään. Sille ei ole minkäänlaista pääsyä siihen, kun me astutaan sen sisälle, että me ihallaan sua. Eikä me välitetä siitä, mikä meidän ympärillä on tai mitä vihollinen tekee tai mikä on vihollisen todellisuus. Me vaan astutaan siihen, Jeesus, että mä ihallen sua. Astun siihen lapsena ja mä kutsun sua siellä astuu siihen lepoon lapsena. Siihen, että vaikka tänään olisi se päivä, milloin vihollinen hyökkää kaikilla mahdollisilla tavalla sun kimppuun, niin jos sä edes hetkeksi pystyt astua siihen, että Jeesus, mä haluan vaan ihailla sua ja mä haluan astua sen sisäpuolelle, että mä ollaan tässä kahdelleen, niin se kaikki joutuu menemään kauemmas. Mä vaan rukoilen sitä, että se voitelu, jota meidän tämänpäiväinen ylistysryhmä kantaa isä Atron johdolla, jossa on mukana koko se voideltu tiimi hänen kanssansa, että se saa nostaa meidät sellaiseen ihailuun, vaikka me ensin koettais itse, että mä en pysty, että vihollinen hyökkää sellaisella tavalla, että mä oon tosi maahan painettu ja alas isketty, mutta että se voitelu, joka tulee tämän ylistysryhmän kautta, saa koskettaa elvyttävästi jokaisen meidän henkeä. Meidän henki jaksaa nostaa päänsä ylös ja kurkottaa jälleen kerran sun hyvyyttä kohti, ilman että täytyy kuitenkaan millään tavalla kurkottaa, vaan saa vaan nojata taaksepäin sun hyvyyttä, sun käsivartta vasten, joka ottaa meistä heti kopin. Sut mukaan meidän lähetykseen tänään osallistumaan, en vaan katselemaan, vaan osallistumaan siihen, mitä isä tekee meidän keskellä. Olkoon sun kotona tällä hetkellä ihan yhtä vahva isän läsnäolo kuin täällä meillä on. Olkoon sun ympärillä yhtä vahva pyhän hengen tuoksu kuin täällä meillä on. Mä vaan kutsun sua mukaan osallistumaan. Ja isä, mä kiitän ääniaalloista tänään. Mä kiitän siitä, että sä oot luonut nämä ääniaallot, jota pitkin meillä on mahdollista olla toistemme kanssa, vaikka me oltaisiin kaukana, niin me ollaan silti lähellä. Isä, mä kiitän tänään Kristuksen ruumiista. Mä kiitän Jeesus siitä työstä, mitä sä oot tehnyt nyt viimeisen parin kuukauden aikana Suomessa ja maailmalla. Siitä, mikä on paljastanut Jeesus niin paljon asioita ja tuonut pintaan niin paljon asioita, mutta samalla joka on vahvistanut ja joka on saanut meissä aikaiseksi tahtoa mennä eteenpäin. Mä kiitän Isä siitä, että tätä voimaa, jota sä oot nyt vapauttanut maan päälle, ei voi pysäyttää. Mä kiitän siitä, että Jeesus, kun sä teet jotakin, niin se on tehty. Vaan tukea tällä hetkellä rukouksessa kaikkia sellaisia ihmisiä, jos sä oot just siinä tilanteessa, että sä et pysty millään tavalla nosta edes sun päätäsi. Ja sä et pysty itse jostain syystä sun omilla sanoillasi tuottaa sitä, että auta Jeesus. Niin mä haluun asettaa sanoissa ja rukouksessa sun allesi sellaisen patjan tällä hetkellä, joka nostaa sut, joka kantaa sua. Ja mä sanon sun puolesta ne sanat, että kiitos Isä, että sä kohtaat jokaista janoista, joka edes sydämessään huokasee sun puoleen. Ja sä kohtaat sun hyvyydelläs, joka muuttaa. Niin, että murhe vaihtuu iloksi, kyyneleet vaihtuu ilolauluksi ja kaikki suru muuttuu ylistykseksi. Kiitos Jeesus.
Isä, jos siellä joku kuuntelee, joka ei ole täyttynyt Pyhällä Hengellä, joka haluaa kohdata sut, niin olkoon tässä alussa kunnon rukouspalvelu. Ja Jeesus, mä pyydän, että sun henkes, että Pyhä Henki, että sä menet tällä hetkellä sen ihmisen. Mä oon julistan sun ylle, että tulkoon se virta taivasta. Ja sun ei tarvi kuin ottaa vastaan. Sanot vaan, mä otan vastaan. Eikä sun tarvitsisi osata ottaa vastaan. Sanot vaan, että mä haluan ottaa vastaan. Mä Jeesus rukoilen tällä hetkellä, että se, joka odottaa, niin saa nyt kokea sinun Pyhän Hengen täyteyden Jeesuksen nimessä. Kiiranama sutrede kidididianto korobo shododo korobo shikidididianto. Ja mä vielä julistan sen totuuden, että Jeesus, sinä, että niinku sulla ei ole seiniä, jota sä et voi murtaa. Sä et ole kova pala Pyhälle Hengelle, vaan hän on voimallinen täyttämään sut tässä hetkessä. Mä vaan julistan sun ylle, että sä saat kokea Pyhän Hengen täyteyden juuri nyt siellä Jeesuksen nimessä. Kuba haja korobo shikidididianto. Sude kirinimanta karama shikidididianto ho. Kiitos, Pyhä Henki, hamma ja tuturu tukushi kidi janto. Yes, mä julistan. Mä julistan koko Suomen ylle sitä, että jos sä oot kulkenut siinä tilanteessa, missä sä koet, että sä oot ollut enemmän laittomuuden alla ja sulla ei ole kykyä, sulla ei ole ponnistusvoimaa, sä et pysty, niin Jeesuksen nimessä sua varten on toinen vaihtoehto. Ja se toinen vaihtoehto on armo. Mä julistan sulle, joka oot kokenut, että sä et pysty millään muulla tavalla kuin vaan suorittamalla, menemällä vaan etemään, painamalla päälle. Ja se tuntuu niin raskalta, mutta ei ole vaihtoehtoa jarruttaa, sun on vaan pakko mennä. Mä julistan, että sullekin on toinen vaihtoehto, ja se on armo. Mä vaan julistan sitä, että tässä maassa saa vuotaa todeksi se, että Jumala, sä oot ottanut meidät mukaan armoliittoon. Meidän ei tarvi yrittää olla suorituksen eikä lain alla. Meidän ei tarvi olla passiivisia eikä yrittää jotenkin jossakin laittomuudessa elää, vaan on olemassa armon vaihtoehto. Mä julistan, mä teen tilaa, mä raivaan hengessä tilaa sille, että armon ilmestys, että sun armoliittosi ilmestys saa alkaa vuotaa tämän kansan ylle, että ihmisen sydämet aukeaa ottaa vastaan sen, että me eletään armosta. Laitaanko tanssikengät jalkaa? Laitaan sellaiset tanssikengät jalkaa, että niillä voi tanssia nopeita kappaleita ja niillä voi tanssia hitaita kappaleita ja kaikenlaisia kappaleita. Laitaan sellaiset tanssikengät jalkaa, mitä me ollaan saatu Jeesukselta. Sellaiset tanssikengät, jotka kuljettaa meitä viemään ilosanomaan. Ilosanomaan eteenpäin kaikkialle maailmaan. Isä Jeesuksen nimessä mä vain julistan, että jokainen meistä saa omistaa sellaiset tanssikengät, että ne nostaa meidät jaloillemme ja saa tanssia Herra sun hyvyytesi edessä. Jeesuksen nimessä, Jeesuksen nimessä, Jeesuksen nimessä lähdetään ylistää koko sydämestämme sen tähden Herra, että sä oot hyvä. Ei siksi, että meidän olisi pakko, ei siksi, että meidän jollain tavalla pitäisi, ei siksi, että sä et voi tulla, jos me ei ylistetä, vaan siksi, että sä oot jo tullut, vaan siksi, että sä oot hyvä Jeesuksen nimessä. Jeesus, oh Jeesus, oh Jeesus, Jeesus.
vain yksi nimi, vain yksi nimi, vain yksi nimi yli murheiden, vain yksi nimi yli sairauksien, Jeesus, vain yksi nimi yli synnin ja kivun ja tuskan, Jeesus. Every heart, I worship you.
and I don't feel you are working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see you working. Even when I don't feel you are working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see you are working. Even when I don't feel you are working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop. Shut it up. Even when I don't see you are working. Even when I don't feel you are working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't feel you are working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. You make a miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Way maker, miracle worker, you promise keeper. Tiet, sä avaat kaikki, Herra, kaikki padot.
lukot, kaiken kivun ja sairauden sä oot kantanut ristille, jossa kaiken sen oot tehnyt meidän eestä. That is who you are. That is who you are, Jesus. Oletteko valmiita julistaa vähän? Me laitetaan tää biisi, missä laitetaan, että mä oon nähnyt sun liikkuvan ja mä tiedän, että sä teet sen uudestaan. Ja sä voit nyt omaan elämän juttuihin vaan julistaa, että ja jos mä oon nähnyt sen, että sä liikut, mä tiedän, että sä tulet tekemään sen uudestaan. Äsken me laitettiin, että sä oot täällä Herra, sä oot täällä Jeesus ja että sä oot ihmeiden tekijä ja sä avaat kaikki ovet, niin nyt laitetaan I've seen you move. And I
olipas se kivaa. Kellä mulla on kivaa tänään? Mä veikkaan, että Jeesuksella on ihan hullu kivaa meidän kautta tänään, koska tää on sen erityinen, ihana Jumalan läsnäolo tänään tässä paikassa, niin halleluja. Mutta laitetaan vielä yhdessä toi, että sulle kuuluu ylistys ikuinen. Sulle soi ylistys ikuinen, joka päivä yö sua palvomme. Soi ylistys ikuinen, sulle soi ylistys ikuinen. Vain sulle Jeesus, joka päivä yö sua palvomme. Soi ylistys ikuinen. Jesus,
Jos me nyt jatketaan, niin mä en tiedä, milloin me lopetetaan. Oh, Jesus. Sweet presence. Tähän voisi melkein jäädä tähän. Amen. Herran läsnäolo. Amen. Tämä on mahtava Herran läsnäolo. Tässä on aivan moista viikkoa. Tulta on jo annettu. Amen. Ja tulta annetaan lisää. Amen. Joo. Lisää. Amen. Me tarvitsemme lisää. Me janoamme lisää. Fire. Fire! Jeez. Lisää hengen tulta. Lisää hänen läsnäolonsa. Ylitse vuotavia virtoja meidän keskellämme. Halleluja. Amen. Halleluja. Aplodit Jeesukselle, joka on niin suurenmoinen, niin mahtava, täydellinen. Halleluja! Halleluja! Yes! Halleluja! Yes! Oh! Halleluja!
todella vapise. Koska Jeesus on voittaja. Hän on Herra ja hän on kuningas. Vai mitä? Amen. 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 Mahtavaa. Halleluja. Halleluja. Ansaitsee kaikkein parasta. Eiks niin? Amen. Halleluja. Halleluja. Amen. Kiitos ylistäjät. Jep. Ehkä vielä jatketaan tänään jossain vaiheessa. Kyllä. Toivottavasti. Hyvä. Toivottavasti. Saatte pienen hengähdystauon ottaa. Mikrofoni onko päällä? Nyt on uhri. Pitääkö olla... Tänne johon kirjoitetaan, nyt tulee uhripuhe. Joo, ei mitään, ei mitään. Tai en mä tiedä mikä tää on. Tehdäänpä nyt sillä tavalla, että kun tää on samalla TV7 Plusan nettilähetys, niin mä kerron tässä alkuun ihan sen, että millä tavalla te, jotka TV7 nettilähetyksiä seuraatte, ja voitte olla tukemassa TV7 Plussan näitä lähetyksiä, mitä tulee City-seurakunnan kautta, niin se on mahdollista sillä tavalla, että voit soittaa puhelimeen, jonka numero on 0600 101 77, ja yhden puhelun hinta on noin 12 €, eli sillä summalla se sitten tuet TV7 Plussan näitä nettilähetyksiä. Ja toinen mahdollisuus tukea TV7 lähetyksiä on pankkisiirron kautta, ja sieltä TV-ruudun alareunasta löytyy tilinumero, ja siihen liittyen sitten viitenumero 9247, niin sitten se ohjautuu juuri näihin lähetyksiin, joita City-seurakunnasta lähetetään. Ole siunattu, joka olet antamassa TV7 tukien. Se on mahtava mahdollisuus ja kanava, mikä on käytettävissä, ja se tarvitsee meidän kaiken tukemme. Mutta sitten haluan kertoa vähän, että missä vaiheessa me olemme tässä, ja puhua sekä meille, jotka olemme täällä paikan päällä, pienempi joukko, ja kaikille teille, jotka olette siellä TV-ruutujen ääressä, varsinkin te, jotka olette Cityn perheyhteydessä, niin haluan nyt kertoa siitä, että nythän on ollut se tilanne meillä, että yli kahteen kuukauteen emme ole voineet kokoontua normaalisti viikkojuhlaan. On rajoitettu tätä kokoontumismäärää, mutta nyt on tilanne muuttunut niin, että seuraavasta sunnuntaista eteenpäin, eli tämä sunnuntai on nyt viimeinen, jossa on tämmöisiä rajoituksia, niin ensi sunnuntaista eteenpäin, siis 7.6. lähtien, meillä on sunnuntai-viikkojuhlat avoimia, ja ei vielä kerätä uhria, se voit odottaa vaan sen kanssa. Mä kohta kerron sitten, että mä nyt vähän tässä pohjustan asioita ensin. Eli 7.6. alkaen meillä on avoimia nämä viikkojuhlat, ja kaikki halukkaat ovat tervetulleita mukaan. Silloin myöskin käynnistyy City-pyhäkoulu, eli lapset voivat tulla, ja siellä meidän kahviommekin tulee olemaan auki. Ja nyt on myöskin uusi esite tuolla saatavissa, jossa on sitten koko
kesäkuun ja heinäkuun tulevat tilaisuudet mainittu, niin sieltä voit ottaa itsellesi yhden kappaleen, joka olet täällä paikan päällä. Ja sä voit kutsua toisiakin mukaan, koska nyt me alamme juhlia oikein kunnolla täällä. Vaikka täällä nyt pikkusen keskeneräisyyttä vielä on, mutta se ei haittaa sillä tavalla ollenkaan. Nyt me voimme täällä hyvin kokoontua. Ja toki me huomioidaan nämä säädetyt turvaohjeet, että vältetään semmoista lähikontaktia ja huolehditaan käsihygieniasta. Mutta ennen kaikkea meidän luottamuksemme on Jumalassa, eikö niin? Aamen. Hyvä. Ja hän on jo suojannut meitä ja hän tekee sitä edelleenkin, että me saamme olla hänen suojassaan eteenpäinkin. On tämä ollut vähän haastava tilanne sillä tavalla, kun ajatellaan, että on erillään jouduttu olemaan toisistamme joitakin tilanteita, joissa voit vastuuhenkilönä tavata, mutta seurakunnan olemukseenhan kuuluu se, että me voimme kokoontua yhteen, että me voimme tavata toinen toisia. Me kokea konkreettisesti sen yhteyden, että ei vain tilaisuuksien seuraaminen nettilähetyksien kautta. Toki sehän on hieno asia, että meillä on tällainen nettilähetysmahdollisuus ja kaikki ne, jotka eivät sitten tänne käytännössä ole voineet tulla, kun on rajoitettu tätä määrää, niin saavat olla mukana yhdessä meidän kanssamme Herraa ylistämässä. Se on suuremmoinen mahdollisuus ja täytyy sanoa, että tämä on todella siunattu mahdollisuus, koska nyt tilastot kertovat siitä, että meidän lähetyksiämme seurataan todella paljon. Ne on, näiden kahden kuukauden aikana ne on huimasti nousseet katsojaluvut, että kuinka paljon. Jos aikaisemmin on ollut muutama sata yhteensä laskettuna, niin nyt on 1 000 katsojia meillä. Että tässä on aikamoinen mahdollisuus, että me voimme välittää meidän sanomaamme eteenpäin. Me kiitämme siitä, missä vaiheessa me nyt olemme, koska samalla kun tämä poikkeustilanne on ollut, eikä ole ollut suurempia kokoontumisia meillä täällä, me on voitu toteuttaa tämän City-kirkon rakennushankkeen kakkosvaihetta, joka on nyt loppusuoralla. Te, jotka olette täällä paikan päällä, voitte nähdä, että tämä meidän salimme suurentuu, alkaa näyttää jo siltä vähän, että minkä näköisen tästä tulee, kun saadaan nuo viimeistelyt sitten vielä kuntoon. Ja me voimme kiittää Jumalaa siitä, että tällä tavalla on saatu ja toivon mukaan ensi sunnuntaiksi saadaan tämä sitten jo vielä parempaan kuntoon, koska varmasti jo enemmän tulee ihmisiäkin paikalle. Ja mä haluan kiittää kaikkia teitä, jotka eri vaiheissa olette innokkaasti ollut talkootyössä mukana. Te olette mahdollistanut tämän hankkeen etenemisen. Ja erityisesti, vaikka Tomi Pokki ei ole täällä paikalla nyt, niin haluan hänelle mainita erityiskiitokset, koska hän on tämän projektin vetäjänä ilman palkkausta, niin hän on jälleen tehnyt uskomattoman työpanoksen niin, että on huolehtinut, että asiat on mennyt eteenpäin. Ja nyt te kaikki rakkaat ystävät Cityn perheyhteyteen kuuluvat, niin te olette antaneet aikaanne ja varojanne sekä voimianne tähän yhteiseen rakentamiseen, ja te olette saaneet oikeastaan aikaan sellaisen ihmeellisen asian. Kun mä tätä mielessäni mietin ja rukoilin, niin mulle tuli ajatus siitä, että taivaan isä, kun on katsellut meidän touhua täällä, niin mulle tuli semmoinen kuva, että taivaan isä hymyilee meille ja sanoo, että hyvin tehty, haluan olla keskellänne. Ja tiedätkö mitä? Jumala itse haluaa olla meidän keskellämme. Täällä City-kirkossa hän haluaa olla meidän keskellämme täällä lisääntyvässä määrin, että me saamme sen kokea tänään ja tulevina sunnuntaina. Ja sen tähden me olemme tosi kiitollisia siitä, että me saadaan tämä parempaan kuntoon tämä sali, saadaan ihmisiä enemmän tänne mahtumaan sisään. Me saadaan nähdä, kuinka ihmisiä pelastuu, kuinka ihmisiä vapautuu, kuinka ihmiset parantuu sekä sisäisesti että myöskin fyysisesti, parantuvat, vapautuvat. Saamme nähdä, kuinka täytytään pyhällä hengellä. Saamme nähdä, kuinka voidaan uudistua uskossa. Saamme nähdä, mitä voimallisia asioita Jumalan henki tekee täällä meidän keskellämme. Sitä varten me tämän kirkon olemme rakentaneet. Sitä varten me näitä muutostöitä ja remontteja olemme tehneet, että me saamme välittää ihmisille sitä Jumalan armoa ja apua, mitä ihmiset tänä päivänä tarvitsee. Ja nyt tässä tilanteessa
kun tämä rakennusvaihe on mennyt eteenpäin, niin me joudumme myöskin, ei pelkästään talkootyönä voitu tätä toteuttaa, vaan jouduttiin myöskin käyttämään ammatti-ihmisiä tuon uuden keittiön ja WC-tilojen rakentamisen urakkatyö ja samoin sähkö- ja LVI-työt, niin ne ovat sellaisia kustannuksia, että ne nousivat arvioitua isommaksi. Eli me emme osanneet etukäteen arvioida kaiken kaikkiaan, kuinka paljon sitä siinä tulee olemaan. Ja nyt vielä meillä on vajausta rahoituksen suhteen yli 10 000 euroa. Ja nyt mä pyydän sinua, en sano, että sun pitää tulla nyt mukaan, vaan mä pyydän sua, että sinä, joka kuulut tähän Sitin perheyhteyteen, että sä huomioit tämän asian ja kyselet Pyhältä Hengeltä, oot Pyhän Hengen kanssa sellaisessa neuvonpidossa ja kysyt sitä, että miten sinä voisit olla mukana kylvämässä tähän hankkeeseen. Mitä mä uskon siihen, että tämä hanke, johon me kylvämme, niin se on se siemen. Se siemen, joka ei ainoastaan tuo siunausta sun omaan henkilökohtaiseen taloudenhoitoosi, vaan se tuo siunauksen ei vain siihen, että me saamme tämän rahoituksen hankittua, vaan se on siemen, joka tulee moninkertaistamaan tämän seurakunnan tilanteen niin, että me saamme paljon laajemmalle olla vaikuttamassa, välittämässä Jumalan valtakunnan eteenpäin menoa, että Jumalan valtakunta todella kasvaa. Ja sehän on meidän kutsumme ja tehtävämme, että me saadaan olla mukana siinä, mitä Jumala tuo taivasta maan päälle, Jumalan valtakuntaa. Ja nyt ihan talouden suhteen, niin mä en voi olla viittaamatta yhteen Raamatun kohtaan, jonka haluan lukea tässä vielä. Se on toinen korintolaiskirje 8 ja siitä joitakin jakeita alusta. Tämä on sellainen, joka on mua siunannut mun sydäntäni hyvin monta kertaa ja jälleen kerran se nousi vahvasti esille. Sillä Paavali kirjoittaa tällä tavalla, että veljet, teemme teille tiettäväksi, millainen Jumalan armo on suotu Makedonian seurakunnille. Eli siellä oli kokonainen maakunta, joissa Paavali oli kiertänyt ja sitten Paavali puhuu siitä armosta, minkälainen armo oli suotu Makedonian seurakunnille. Ja hän sitten jatkaa sanoa, että huolimatta raskaista, ahdistavista koetuksista, siis niillä oli paljon koetuksia, uskovien ilo oli niin ylenpalttinen. Minkälainen on ylenpalttinen? Minkälainen on ylenpalttinen ilo? Mitä sä ajattelet? Minkälainen on ylenpalttinen ilo? Jos sä katsot jotakin lasta, joka on niin vilpitön ja välinpitämätön, kun se kokee jotakin hyvää, niin se ilmaisee sen kaikella tavalla, niin riemullisella tavalla, että se on ihan ylitsevuotavaa ylenpalttista iloa. Sanotaan, että he suuressa köyhyydessäänkin, eli köyhyys ja rikkaus, sehän on ihan vaan mentaliteettikysymys, että miten me suhtaudumme asioihin. Ulkoisesti voi olla köyhyyttä, mutta sisäisesti voi kokea hyvinkin suurta rikkautta ja suuressa ulkoisessa köyhyydessäkin olivat hyvin anteliaita. Ja voin todistaa, että he antoivat voimiensa mukaan jopa ylivoimiensa omasta aloitteestaan. Huomaa, omasta aloitteestaan. Ei tarvittu voimakkaita vetoomuksia, vaan ihan omasta aloitteesta he halusivat olla mukana siinä. Ja sitten vielä siellä viidennessä jakeessa, kun sanottiin, että he eivät ainoastaan olleet mukana siinä avustustyössä, vaan antoivat itsensäkin ensin Herralle, mutta sitten myös meille. Eli nythän on hienoa nähdä, kun täällä on monia, jotka on sitten myöskin antaneet talkoomielessä itsensä tähän palveluun. Eli tämä on suurta Jumalan armoa, että tällä tavalla me saamme olla mukana siinä, mitä Jumala tekee. Ja nyt kun me annetaan tämä mahdollisuus, että sä saat antaa uhrilahjan, sä voit sen antaa, ketkä olette täällä paikalla, niin ihan käteisenä, tai sitten on tämä maksupääte, jonka pankkikorttia voi käyttää, tai sitten sä voit mielessäsi, nyt meillä ei ole mitään lupauskortteja tässä, mutta sä voit mielessäsi vaan tehdä Jumalan edessä sen, jos sä koet, että sä tässä haluat jo jonkun lupauksen tehdä, tai jos sä haluat kotona mieluummin sitä vielä miettiä, niin sitten voit kaikessa rauhassa sitä miettiä, millä tavalla sä voit olla mukana tähän rakennusprojektin kakkosvaiheessa, ja sen sitten lähettää, niin sä tiedät ne yhteydet, mitä meillä seurakunnan pankkiyhteydet on. Ja nyt mä haluan siunata. Isä Jeesuksen nimessä mä siunaan jokaista meitä, jotka saamme olla mukana tässä lahjassa, että me saamme antaa kylvää siemenen hyvään maaperään
Ja Isä, me ollaan niin kiitollisia siitä, että tämä kirkko, City-kirkko on nyt, sali saadaan laajempaan kokonaisuuteen, sellaiseen muotoon, että se toimii kokoustilanteissa aivan erinomaisella tavalla. Kiitos Isä, että tämä on mahdollista, että tämä on nyt toteutunut ja me saadaan se vielä ihan loppuun viimeisteltyä. Kiitos, siunaat jokaisen siemenen kylväjän, että sä annat sen sadonkorjuun jokaisen pellolle. Isä Jeesuksen nimessä. Aamen. Aamen. Ja sitten saa panna näitä kiertämään näitä koppia. No niin. Halleluja. Ja kun mä kerron tänne puhujapaikalle pääsen, niin en mä tältä kovin herkästi pois tule. Musta on upeata katsella teitä, jotka olette nyt täällä paikalla. Te olette Herran sotaurhoja. En tarkoita, ettekö tekin ole, jotka siellä kotikatsomoissa olette. Tekin olette Herran sotaurhoja. Mutta teille ei ole sitä etuoikeutta, että te saisitte nyt kokea tätä yhteyttä, mitä me koetaan täällä. Te saatte pientä maistiaista tästä. Ja se maistiainen, mitä sä saat tästä, mitä me koetaan täällä ihan konkreettisella tavalla, niin olkoon se sellainen houkutin, joka vetää sua sitten ensi sunnuntaina tulemaan tänne mukaan. Ja sä voit tuoda ystäväsikin sitten mukaan, koska mä uskon, että Jumalan virta on sellainen, että se vaan lisääntyy ja lisääntyy. Ja me saamme yhä syvemmälle käydä Jumalan virtaa ja me saamme juoda hänen henkensä virroista ja me saamme antautua siihen ja antautua siihen niin, että me saamme enemmän. Koska hän on sellainen Jumala, että me emme koskaan voi ammentaa tyhjiin hänen armoaan, hänen hyvyyttään. Siellä on aina jotakin enemmän, mitä hänellä on meille annettavana. Niin me olemme janoisia, eikö niin? Me odotamme ja otamme vastaan. Aamen. Okei, nyt kun tänään on helluntai, niin kuin kaikki tietää sen, niin tämä helluntain päivähän nyt on niin kuin kirkkovuoden muistopäivä helluntaista. Mutta meille, jotka elämme siinä todellisuudessa, niin meillähän ei tarvita mitään muistopäivää, etteikö me voida täyttyä pyhällä hengellä, etteikö me voida nähdä pyhän hengen ratkaisevaa merkitystä meidän elämässä. Mutta onhan se ihan hyvä, että kerran vuodessa muistutetaan siitä, mutta ei missään tapauksessa pidä kenenkään ajatella niin, että helluntai olisi se ainoa, jolloin puhutaan pyhästä hengestä. Toki se on historiallinen tosiasia, että pyhä henki lähetettiin ja kaikki se, mitä tapahtui niissä yhteyksissä, se on historiallista tosiasiaa, että Jeesus tuli. Se on uskomme perusta, että Jeesus kuoli ja nousi ylös kuolleista, korotettiin taivaaseen ja sieltä sitten hän lähetti pyhän hengen, pyhänkin vuodatettiin ja syntyi ensimmäinen seurakunta. Se on historiallista tosiasiaa. Ja nyt kun seurakunta syntyi, niin se lähti voitokkaasti levittämään evankeliumia kaikkialle maailmaa. Ja tämä siis tapahtui 2000 vuotta sitten. Ja me voimme lukea dokumentteja siitä. Raamattu on ihmeellinen kirja, evankeliumit ja apostolin teot kertoo siitä. Ja nyt meille tämä on siis tärkeää ymmärtää se, että tämä ei ole vain joku muisto, että silloin tapahtui näin. Tai jopa niin, että me muistelemme tässä historian aikana niitä erityisiä tilanteita, jolloin Jumala on voimallisesti ilmestynyt, että ne on ollut niitä huippuhetkiä, niitä hetkiä, joita me muistelemme. Se ei ole vaan, että me muistelemme helluntain tapahtumia silloin 2000 vuotta sitten tai myöhemminkin tapahtuneita ihania vuodatuksia, vaan se on koettavissa tänäänkin. Se on todellisuutta, jonka me voimme kokea tässä yhteisessä kokoontumisessamme. Hän on sama eilen, tänään ja ikuisesti, Jeesus nimittäin. Ja hän on edelleenkin valtaistuimella. Hän on lähettänyt pyhän henkensä ja ristin sovitus, mikä tapahtui ristillä, lunastus ja sovitus, Jeesuksen veri vuoti, se on voimassa tänään.
Se on todellisuutta. Jeesuksen veri puhdistaa kaikesta synnistä. Ja Pyhä Henki tulee uskovan elämään ihan oikeasti tänäänkin. Hän täyttää meidät. Hän on läsnä oleva Jumala meidän keskellämme. Ja sen tähden, nyt kun me katsellaan vähän näitä asioita, niin katsellaan siitä näkökulmasta, kuinka me saamme kokea sen itse tänään omassa elämässämme. Oikeastaan siinä on niin kuin kaksi semmoista perusmerkitystä, mitenkä Pyhän Henki tulee meidän elämäämme. Toisaalta meidän sisimpäämme Pyhä Henki tulee ja toisaalta Pyhä Henki tulee meidän päällemme. Ja nyt luetaan Raamattua. Teillä on Raamattuja, niin voit avata Johanneksen evankeliumin luku 14 ja luetaan sieltä ensimmäinen osuus Johannes 14 jakeesta 16 ja 17. Jeesus sanoo ennen ristille menoaan, kun hän keskustelee opetuslastensa kanssa ja puhuu heille, hän sanoo, minä rukoilen isää. Johannes 14 ja 16. Minä rukoilen isää ja hän antaa teille toisen puolustajan olemaan teidän kanssanne iankaikkisesti. Totuuden hengen, jota maailma ei voi ottaa vastaan, sillä se ei näe eikä tunne häntä, mutta te tunnette hänet, sillä hän pysyy teidän luonanne ja on teissä oleva. Eli tässä Jeesus lupaa, että Pyhä Henki tulee sisäisesti meihin. Hän tulee asumaan meihin ja hän tulee olemaan meidän kanssamme. Jeesuksen edustajana hän tulee hänen omiensa elämään. Ja tämä tapahtuu uudesti syntymisessä. Kun me uskomme Jeesukseen, niin silloin uskova ihminen saa Pyhän Hengen sisimpäänsä. Ja tästä Jeesus puhui tuossa yhteydessä. Ja tämä jumaluuden kolmas persoona, Jumalahan on Isä, Poika ja Pyhä Henki, niin tämä jumaluuden kolmas persoona, Pyhä Henki, hän on sillä tavalla meidän elämässämme, että me voimme konkreettisesti tiedostaa hänen läsnäolonsa. Me voimme tuntea hänen läsnäolonsa ja voimme oppia elämään yhteydessä hänen kanssaan. Hän on meidän puolustajamme, hän on opettajamme. Ajattele, jos sä tarvit jotain opetusta, niin sun tarvi jäädä surkuttelemaan, että kun sulla ei ole mahdollisuutta päästä kokoukseen, kun joku opettaisi sulle, vaan sä voit vaan ihan pyytää, että Pyhä Henki opettaa sinua. Sä voit rukoilla ja Pyhä Henki muistuttaa sinua Raamatusta, opettaa sinua niistä asioista, missä tarvit neuvoa. Pyhä Henki on jumalallinen auttaja. Hän on neuvonantaja kaikissa tilanteissa, kun sä rukoilet esimerkiksi ja susta tuntuu, että sä et oikein tiedä, mitä sä rukoilisit, niin pyydä Pyhää Henkeä avuksi. Pyhä Henki auttaa sua ja hän jopa rukoilee sun puolestasi. Eli se on aika monen hyvä kumppani, kun hän sekä rukoilee sun puolesta, että myöskin auttaa sua siinä rukouksessa, niin sun ei tarvi ollenkaan olla huolissa siitä, että millä tavalla se tapahtuu. Ja ajattele, kun me ylistämme Jumalaa, niin ei se ole vaan meidän sielumme yritystä virittäytyä taivaallisiin atmosfääreihin, vaan Pyhä Henki auttaa meitä. Pyhä Henki jokaisessa meissä asuu ja me voimme ojentautua sen mukaan, miten Pyhä Henki haluaa korottaa Jeesusta, kuinka me saamme ilmestystä siitä, minkälainen meidän isämme on ja millainen Jeesus meillä on. Niin Pyhä Henki vie meitä ylistämään Jumalaa. Ja silloin se ei ole ollenkaan semmoista, että me yritetään jotakin saada aikaan sillä, vaan me vaan astutaan siihen virtaan, minkä Pyhä Henki on jo avannut. Me saamme olla yhteistyössä hänen kanssaan ja hän haluaa osoittaa sinulle ihan todeksi sen, että oikeasti hän asuu sinussa. Siis se ei ole vaan nyt joku teologinen oppimääritelmä, että Pyhä Henki jo asuu uskovassa, vaan hän haluaa myöskin ilmaista sen, että hän asuu sinussa. Ja hän, otetaanpa Raamatusta, niin se voidaan nähdä sieltä. Roomalaiskirjeen 8. luku ja jakeet 15 ja 16, niin Paavali opettaa tästä asiasta tällä tavalla, sanoo, että te ette ole saaneet orjuuden henkeä,
Eli nyt tämä, että hän sanoi, että ette ole saaneet orjuuden henkeä, se tarkoittaa sitä, että jotkut tai hyvin monetkin ihmiset elävät sellaisen orjuusmentaliteetin alaisuudessa, että yrittää saada aikaan, niin kuin orjahan ei hänellä ole rauhaa ja lepoa siinä, että hän tietäisi, että ei häneltä vaadita jotakin, vaan hänestä koko aika vaaditaan erilaisia asioita. Hän on niin tottunut siihen, että hänen pitää suorittaa, pitää tehdä kaikenlaisia asioita. Ja hänellä on se orja mentaliteetti ajatuksissa siellä, ja sen mukaan sitten hän ajattelee, niin kuin jos ajatellaan uskovaistakin ihmistä, hän ajattelee, että Jumala olisi häneen mielistynyt ja hänen täytyy jotain tehdä. Täytyy rukoilla, täytyy lukea raamattua, täytyy ylistää, täytyy yrittää todistaa Jeesuksesta, täytyy antaa kymmenyksiä, täytyy antaa uhreja. Eli tulee tämä tämmöinen, että mun täytyy tehdä, jotta Jumala mielistyisi minuun. Ja nyt se on juuri sellainen orjuusmentaliteetti, josta Jumalan henki haluaa vapauttaa meidät. Ja sen takia Paavali kirjoittaa, että te ette ole saaneet orjuuden henkeä. Elääkseni jälleen pelossa, koska orjahan elää pelossa, ettei koskaan tiedä, onko se suorittanut kunnolla sen, mikä hänelle on annettu tehtäväksi. Vaan te olette saaneet lapseuden hengen. Siis me uskoon tullessa, että tulemme Jumalan lapsiksi ja me saamme lapseuden hengen, jossa me huudamme Abba, Isä. Eli Jumala ei ole joku kaukainen, etäinen vaatija meidän elämäämme, vaan hän on tullut lähelle pyhässä hengessä. Hän on tullut meitä lähelle, niin että pyhä henki oikein meidän henkemme kanssa sanoo siellä, että Abba, Isä. Ja se on aramean kielinen sana ja suomen kielellähän se ei meille paljon mitään sano, mutta sen verran meidän kannattaa ymmärtää, että sen aramean kielisen sanan merkitys on semmoinen hellyyttävä nimitys isästä. Ja Suomessahan sanotaan isi. Oi, kun mulla on isi on niin mukava. Isi on niin mukava. Musta oli niin hauska, kun me tultiin Miamista ja oltiin lentokentällä siellä. Ja Esko ja Hannan. Esko oli meidän matkalla, yksi meidän pastoreista. Me oli matkalla mukana siellä. Oltiin konferenssissa siellä mukana. Ja sitten kun lentokentälle siellä hakulien lapset, kaksi tytärtä, niin tuli vastaan ja ne näki Eskon. Isi. Ja se oli niin kuin yhtä juhlaa vaan, kun isä ja tyttäret sitten kohtasivat, pienet tyttäret kohtasivat. Niin pyhä henki tulee meidän sisimpäämme sillä tavalla, että hän vakuuttaa meille, että Jumala ei ole etäinen, kaukainen, vaativa, joku sellainen Jumala, jonka kanssa meillä ei voisi olla muuta kuin vaan sellainen, että me voidaan ehkä pyytää häneltä jotakin. Jos hän sitten jotenkin suostuu armossaan jotain tekemään, niin se on sitten niin kuin lottovoitto, mikä sattuu tulemaan. Ei vaan, Jumala on Isä, joka on lähellä meitä, niin lähellä, että pyhän hengen kautta hän asuu meidän sisimmässämme. Ja se on mahtava, kun meille tulee ilmestys ja avautuu tämä asia, että me on saanut tulla tällaiseen perheyhteyteen. Joo. Ajattele, me ollaan kaikki isän rakkaita lapsia. Tällaiseen perheyhteyteen on saamme tulla. Halleluja. Elikkä pyhä henki, Jeesus lupasi, että hän tulee meidän sisimpäämme ja sillä on ratkaisevan suuri merkitys. Me voidaan kommunikoida hänen kanssaan, voimme kuulla hänen ääntään ja vaeltaa hänen yhteydessä ja oppia siinä asioissa. Mutta nyt mä en puhu tästä enempää, vaan nyt mä puhun enempi sitten tästä toisesta puolesta, missä kuvataan pyhän hengen tuloa meidän päällemme. Ja mistä siinä sitten on kysymys? Ja sen tähden meidän tulee ottaa esille apostolien tekojen ensimmäinen luku ja toinen luku ja katsella sieltä, mitä sitten tapahtui juuri siinä, kun Jeesus oli kuollut ja ylösnoussut ja sitten hänet otettiin taivaaseen ja mitä hän käski tehdä sen jälkeen, kun opetuslapsilleen, mitä hän käski heille tehdä sen jälkeen, kun hän oli mennyt taivaaseen, niin apostolien tekojen ensimmäisessä luvussa jakeesta 4 eteenpäin, niin siellä sanotaan tällä tavalla. Kun hän oli yhdessä heidän kanssaan, siis Jeesus, ylösnoussut Jeesus oli yhdessä opetuslastensa kanssa, niin hän käski heitä sanoen,
siellä oli hyvin merkittävää, mitä Jeesus käski heille sanoa. Älkää lähtekö Jerusalemista, vaan odottakaa sitä, minkä Isä on luvannut. Siis huomaa, että Isä antoi lupauksen Pyhästä Hengestä. Ja Jeesus sitten toteutti sen Isän lupauksen. Hän sanoi näin, odottakaa sitä, minkä Isä on luvannut ja minkä olette minulta kuulleet. Ja sitten Jeesus viittaa Johannes Kastaja. Johannes kastoi vedellä, mutta teidät kastetaan Pyhässä Hengessä pian näiden päivien jälkeen. Siinä oli se lupaus. Teidät kastetaan Pyhässä Hengessä pian näiden päivien jälkeen. Sitten opetuslapset vähän kyselee tästä Israelin valtakunnan tulemisesta, joko se nyt tapahtuu, mutta Jeesus vaan viittaa siihen, että ei ole nyt teidän asianne, niitä tietää aikoja ja hetkiä. Ja sitten jae 8. Mutta te saatte voiman, kun Pyhä Henki tulee teidän päällenne. Ja te tulette olemaan minun todistajani sekä Jerusalemissa että koko Juudeassa ja Samariassa ja aina maan ääriin saakka. Eli nyt Jeesus antaa lupauksen, että Pyhä Henki tulee ei vain asumaan heidän sisimpäänsä, vaan heidän päällensä voimana. Saatte Pyhän Hengen voiman, kun Pyhä Henki tulee teidän päällenne. Ja sitten te tulette olemaan minun todistajani. Tässä on muuten hieno nähdä, kuinka tämä todistaminen tulee tapahtumaan. Se tulee tapahtumaan ensin siellä Jerusalemissa, eli siinä lähiympäristössä. Ja sitten Juudeassa, voitaisiin sanoa maakunnallisesti vähän kauempana. No Suomikin voidaan sanoa, että se on yksi maakunta kokonaisuudessa. Jos ajatellaan isompia maita, niin Suomi on aika pieni maa. Niin se Juudea voisi kuvata sitä koko Suomea semmoisena maakuntana, että me ollaan suomalaisia tässä Suomen maakunnassa, täällä me ollaan ja nyt te tuutte olemaan todistajia tässä maakunnassa, kun Pyhä Henki tulee teidän päällenne. Ja sitten sanon myöskin Samariassa. Ja tämä Samaria oli vähän erikoinen alue, nimittäin ne oli niitä semmoisia sekasikioita. Vähän paha sana, mutta niin juutalaiset ajatteli, että ne oli sekoittunut niin, että ne ei ollut puhtaasti juutalaisia, vaan siellä oli risteytyksiä tapahtunut sillä tavalla ja ei pitäneet heitä aitoina Jumalan kansaan, Israelin kansaan kuuluvina ihmisinä. Ja kun Jeesus antoi käskyn, että tulee mennä myöskin siis Samariaan, joka oli juutalaisten, mieluummin kiersivät sen eikä sinne pysähtyneet ollenkaan, niin Jeesus antoi käsky mennä Samariaan, niin me voimme ymmärtää, että Jeesuksen sydämellä on kaikki ihmiset. Ja siinä me voisimme nähdä tämmöisen cross-cultural, eli erilaisten kulttuurirajojen ylittävä evankeliumin eteenpäin meneminen. Et ihan me voimme asua täällä vaikka Helsingissä, niin me näemme monia kulttuurisia ryhmiä, semmoisia alakulttuureja, ja helposti me vaan ajatellaan, että joo, nyt meidän niihin viitekehyksiin me haluamme viedä evankeliumin, mutta sitten toiset saattaa jäädä paljon vähemmälle. Nyt Jumalan sydämellä on kaikki ihmiset. Yhtä lailla, oliko sitten erilaisia etnisiä ryhmiä vai oliko erilaisia ikäryhmiä. Lapsille on äärimmäisen tärkeää, että me viemme evankeliumin. Lapsethan on niitä, jotka avoimin sydämin ottaa vastaan. Ja ilman muuta niin lasten maailmaa meidän tulee mennä evankeliumin kanssa. Yhtä lailla nuorten maailmaa meidän tulee mennä evankeliumin kanssa. Keski-ikäisten, aikuisten, perheiden maailmaan, perheiden keskelle evankeliumin kanssa, vanhempien ihmisten maailmaan, siis kaikkiin ikäryhmien maailmaan, erilaisten kulttuuriryhmien maailmaan. Evankeliumi kuuluu kaikille ihmisille. Jumalan sydämellä on, ettei yksikään ihminen hukkuisi, vaan uskomalla Jeesukseen hän saisi iankaikkisen elämän. Ja sitten sanottiin vielä, että maailman ääriin asti. No niin. Sinne kansakuntiin myöskin, että me emme rajoita meidän näkyämme vaan niin, että nyt me olemme täällä Kalasatamassa ja täällä me nyt sitten katsotaan, että odotellaan niin, että tämä kaikki Kalasataman asukkaat tulee ensin uskoon, niin sitten me ehkä siirrymme vähän tuonne Sörnäisten puolelle ja sitten me ehkä menemme vähän Kallion seudulle ja Viikin suuntaan ja Malmin kartanolkin päin ja Konalaan ja pohjoiseen Helsinkiin.
Ei, kyllä me samalla, kun me olemme täällä, niin me katselemme näitä viljavainioita, jotka ovat vaalenneet leikattavaksi, ovat eri puolilla siellä, missä on kypsää viljaa, niin sinne Jumala lähettää elonkorjaajia. Sinne me Pyhän Hengen voimassa menemme kertomaan evankeliumia ja voittamaan ihmisiä Jeesukselle. Se on Jeesuksen sydämellä oleva asia. Ja nyt tätä varten Jeesus sanoi, että teidät puetaan tällä voimalla. Teidät kastetaan Pyhässä Hengessä, Pyhän Hengen voima tulee teidän päällenne, niin sitten te voitte olla todistajia, minun todistajani. Ja nyt tämä isän lupaus, kun siinä puhutaan, että teidät kastetaan Pyhässä Hengessä, mitä tämä nyt sitten oikein tarkoittaa? Käytetään vähän erilaisia ilmaisuja, saatte Pyhän Hengen voiman, puetaan Pyhän Hengen voimalla, Pyhän Henki tulee teidän päällenne, Pyhän Hengen tuli lankeaa teidän yllenne, Pyhän Hengen virrat avautuu ja Pyhän Hengen kyyhkynen laskeutuu, tai Pyhän Hengen voima, Pyhän Hengen kaste, kaste Pyhässä Hengessä kirjaimellisesti sanottuna. Mitä se tarkoittaa? No, meidän täytyy ymmärtää, että tässä on tietty kuva taustalla, tietynlainen kielikuva taustalla, nimittäin tämä kaste Pyhässä Hengessä, se on ihan samanlainen asia, mikä fyysisesti tapahtuu vesikasteessa, niin sama asia tapahtuu sitten meidän hengessämme, kun meidät kastetaan Pyhässä Hengessä. No, mitä tapahtuu vesikasteessa? Vesikasteessahan tapahtuu sillä tavalla, että joku, joka on tullut uskoon, niin sitten seurakunnan joku edustaja kastaa hänet vedessä. Ja se kaste tarkoittaa sitä, että hänet upotetaan veteen ja sitten nostetaan ylös sieltä. Se veteen upottaminen kuvaa, että se vanha ihminen haudataan sinne. Ja sitten kun nostetaan sieltä vedestä ylös, niin uusi ihminen nousee sieltä uutta elämää Jumalan kanssa vaeltamaan. Vesikaste on äärimmäisen tärkeä askel heti pian välittömästi uskoon tulon jälkeen. Ja nyt kun on kesä tullut, niin nythän on mainio aika mennä kasteelle. Kesällä on lämpenee äkkiä nämä järvivedet ja merenrannatkin alkaa lämmetä, niin me voimme järjestää kastetilaisuuksia. Eli mä haluan sanoa sinulle, joka seuraa tätä ohjelmaa, oot siellä, että jos sä oot tullut uskoon ja et ole vielä kasteella käynyt, niin ota yhteyttä, niin järjestetään kastetilaisuuksia. Täällä on monia hyviä paikkoja Helsingin seudulla, missä voidaan kastetilaisuuksia järjestää, niin ota meihin pastoreihin yhteyttä, niin kyllä me sinut saadaan upotettua veteen. No, kyllä me nostetaan myöskin ylös sieltä, ei me jätetä sinne. Jotkut voivat ajatella, että se vanhan ihmisen kuolema olisi kaikkein tehokkainta, kun jätettäisiin sinne veden alle, mutta se ei ole kuitenkaan Jumalan ajatus, vaan se vanha ihminen kuolee, mutta se täytyy joka päivä uudestaan kuolettaa, mutta se ratkaiseva askel täytyy tehdä, että mä suostun antautumaan Jumalalle hänen elämäänsä. No niin, eli nyt tämä vesikaste on siis taustalla siinä, kun Jeesus puhuu ja Johannes Kastaja puhuu Pyhän Hengen kasteesta Pyhässä Hengessä. Ja nyt siinä ei olekaan kukaan ihminen, joka kastaa häntä, vaan kuka on se kastaja? Kuka on kastaja, kun puhumme kasteesta Pyhässä Hengessä? Sanotaan yhteen ääneen. Jeesus. Jeesus on se, joka kastaa meidät Pyhässä Hengessä. Ja mikä on se elementti, mihinkä meidät kastetaan? Mihinkä meidät kastetaan? No, Pyhä Henki tietysti. Mihinkäs muuhun? Pyhään Henkeen. Ja kastetaan, oikein upotetaan se sana. Ei vaan pikkusen ripotella vettä päälle, niin kuin jotkut ajattelee, että vesikasteessa voisi silleen tehdä, että ripotellaan vaan vettä. Se olisi, vaan sinne upotetaan, niin kuin tuon sanan varsinainen merkitys on, niin meidät upotetaan Pyhään Henkeen. Eli Pyhä Henki tulee meidän päällemme, me saamme jopa juoda häntä ja saamme täyttyä hänestä, tulla täyteen Pyhää Henkeä. Halleluja. Eli Jeesus kastaa, ja se kuuluu jokaiselle, joka on tullut uskoon, että hän saa tulla kastetuksi myöskin Pyhässä Hengessä, jotta hän saa tämän voiman, että hän voi toimia Jeesuksen todistajana. Eli Pyhän Hengen kaste on toisaalta, se on
Se on henkilökohtainen kokemus, mutta se on toisaalta myöskin yhteinen kokemus. Nimittäin nyt katsotaan tältä toisen luvun alusta, mitä se oli siellä ensimmäisen helluntain yhteydessä. Apostolien tekojen toinen luku, ja luetaan sieltä alusta 4 jaetta. Siellä sanotaan, kun helluntaipäivä oli tullut. Muuten jännä sana, helluntaipäivä oli tullut. Oliko tätä helluntaipäivä? Meille tämä helluntaipäivä on aina siis tämä Pyhän Hengen vuodatuksen päivä. Mutta mitä oli näille ihmisille, joille ei vielä ollut sitä Pyhän Hengen vuodatusta, niin mikä oli tämä helluntaipäivä? No se on vanhan liiton aikaisia Israelin kansan keskuudessa olevia juhlia. Siellä oli sellainen juhla, joka oli viikkojuhla. Ja se oli sellainen sadonkorjuusta oleva se ensimmäinen hedelmä, oli se viikkojuhla. Meillä on muuten hyvä tämä nimitys täällä meidän sunnuntain kokoukselle, viikkojuhla. Eli se on se semmoinen helluntaipäivä, jolla henki vuotaa ja saadaan korjata satoa taivasten valtakuntaa. Eli kun helluntaipäivä, viikkojuhla oli tullut, niin he olivat kaikki yhdessä koolla. Hei, me ollaan täällä nyt koolla, mitä meitä täällä City-kirkossa on ja siellä kotikatsomoissa, ketkä te olette. Me ollaan kaikki nyt yhdessä koolla. Ja mitä tapahtui, kun he olivat yhdessä koolla, niin yhtäkkiä tuli taivaasta humaus, niin kuin olisi käynyt raju tuulen puuska. Oothan sä joskus ollut rajussa tuulen puuskassa ja tiedät, että siinä voi olla aikamoista voimaa, kun se tuuli alkaa puhaltaa ja se puhaltaa tosi voimakkaasti. Niin siinä on oksat pois ja siinä voi isot puutkin kaatua, niin pienet miehet ja naiset voi siinä samalla mennä nurin kanssa. Kun Jumalan tuuli puhaltaa ja nyt sinne huoneeseen tuli ikään kuin olisi käynyt raju tuulen puuska. He istuivat siellä, he olivat 10 päivää istuneet, en tiedä oliko ne koko aikaa istunut siellä, välillä varmaan ne seisoi ja ylisti Jumalaa, luki raamattua siellä. He olivat yhdessä, odottivat sitä, kun Jeesus käski heidän, että älkää lähtekö, vaan odottakaa isältä sen lupauksen täyttymistä, niin he intensiivisesti odottivat. Ja he olivat aika innostuneita, koska he tiesivät, että mitä Jeesus on luvannut, niin sen hän myöskin täyttää. Niin he tosissaan odottivat, rukoilivat, ylistivät, etsivät Jumalaa ja odottivat. Mä luulen, että sieltä putosi joitakin pois. Nimittäin kun Raamattua lukee, niin siellä kerrotaan, että Jeesuksen ylösnousemuksen todistajia oli ainakin 500 miestä tai veljää, sanottiin. Paavali sanoi kirjeessään. Ainakin 500, jotka oli Jeesuksen ylösnousemuksen todistajia. Niin nyt sopii kysyä, että no missä ne oli ne, jos vaan 120 oli siellä helluntaipäivänä, noin 120, jotka sitten odottivat loppuun saakka, niin putosko sieltä sitten jonkun verran porukkaa pois, kun he ei jaksanut odottaa? Kyllähän ne varmasti uskovat Jeesuksen ylösnousemuksen, mutta ei malttanut odottaa sitä, kun Jeesus oli sanonut, odottakaa, älkää lähtekö ennen kuin teidät puetaan. Mutta sitten kun Pyhä Henki lankesi siellä, niin he olivat kaikki yhdessä koolla ja siellä oli noin 120 henkeä ja he näkivät jotakin. Samalla kun tämä tuulen puuska siellä, raju myrskytuulen kaltainen käynti siellä oli, niin he näkivät ikään kuin tulisia kieliä. Siis he näkivät tulisia kieliä. Siis ihan oikeasti niin kuin tulisia kieliä he näkivät. Laskeutui, jakautui ja laskeutui itse kunkin päälle. Mä muistan, kun Reinhard Bonnke, joka on oikein maailmankuulu evankelista, joka on nyt kotona Herran luona taivaassa, niin hän on oikein semmoinen tulinen evankelista, joka on tavoittanut ei vain tuhansia, vaan voi sanoa miljoonia ihmisiä evankeliumilla. Ja paljonko? Lähes 100 miljoonaa. Niin siinä on jo elämän uran aikana aikamoinen sadonkorjuu tapahtunut. Niin kun hän kuvailee tätä helluntaipäivää ja tämän Pyhän Hengen tuloa
niin, hän on mainio esittämään sitä. Minäkin muistan, kun ensimmäisiä kertoja olin hänen kokouksissaan, kun hän kuvaili sitä, niin hän osasi sen niin hienosti kuvata, että se niin kuin käsillä kuvasi sitä liekkiä, joka on siellä jokaisen pään päällä, ja on semmoinen voimalaitos oikein siinä, jokaisen pään päällä se Jumalan hengen voima ja tuli on siellä. Ja muistan, kun se oli kaiketi vuonna 1983 tai 1984, kun mä olin ensimmäistä kertaa jäähallin konferenssissa, justiinsa tullut Saalimin, 84 se oli Saalimin konferenssi, järjestämä konferenssi, ja siellä oli sitten Reinhard Bonnke oli puhumassa, ja hän kutsui kokouksen viimeisenä, konferenssin viimeisenä päivänä kutsui kaikki pastorit, hengelliset työntekijät sinne lavalle, ja minäkin olin siellä juuri aloittanut Saalimissa avustavana pastorina, niin menin sinne lavalle, ja hän ensin jotakin lyhyesti puhui meille siinä, ja sitten hän halusi siunata meidät. Ja muistan vieläkin sen tilanteen, kun siinä kävi semmoinen tuulenvire, semmoinen hengen läsnäolo, semmoinen Jumalan kirkkauden läsnäolo, että kerta kaikkiaan multa meni jalat alta. Julkisessa tilanteessa. En ollut koskaan aikaisemmin kokenut semmoista. En edes Niilo Ylivainion kokouksissa, jossa kaikki kävi jonottamassa, että pääsee kaatumaan Jumalan voiman alla. Niin en ollut, olin ollut kyllä rukoiltavan siellä, mutta en ollut kaatunut siellä. Mutta siellä Jumalan voima yllätti siinä tilanteessa, kun Reinhard Bonnke, hän rukoili meidän puolestamme. Mä olin muuten ainoa, joka kaatui siinä. Se oli aika nolo tilanne. Kaikki muut oli siellä arvokkaasti. Ottivat vastaan tämän rukouksen ja siunauksen. Ja minä poloinen menin nurin siellä lavalla niin, että vielä jälkeenpäin huomasin, että mun housun polvet oli ihan tullut mustaksi. Se oli sen verran likainen se lava siinä. Se oli hyvää likaa vaan. Se oli muisto vaan siitä, että mitä siellä tapahtui. Jotakin merkittävää tapahtui siinä. Nimittäin Jumala välittää aina. Siellä, missä hän ilmestyy, niin hän välittää jotakin meidän sisälliseen maailmaan. Se alkaa muuttaa meitä. Se synnyttää semmoista janoa, Jumalan etsintää. Ja muistan, että munkin kohdalla alkoi siitä semmoinen vahva Jumalan, en mä niin kuin ulkoisia ilmiöitä niinkään sitten kokenut kaatumisia myöhemmin sen jälkeen pitkään aikaa mitään, mutta semmoinen sydämen jano tuli siitä, että on olemassa enemmän. Jumala haluaa antaa enemmän ja hän todella haluaa ilmestyä jokaisen janoavan kohdalla. Ja nyt mä jään kesken tähän lukemiseen, missä se olikaan tässä. Niin, tuli taivaasta tämä humaus ja ne oli siellä, täytti koko huoneen, jossa he olivat, näkivät ikään kuin tulisia kieliä, jotka jakautuivat ja laskeutuivat heidän itse kunkin päälle. Ja he täyttyivät kaikki pyhällä hengellä ja alkoivat puhua muilla kielillä sen mukaan, mitä henki antoi heille puhuttavaksi. Eli he täyttyivät pyhällä hengellä. Tässä on yksi ilmaisu, mitä käytetään. Kastetaan pyhässä hengessä ja täytytään pyhällä hengellä. He täyttyivät kaikki pyhällä hengellä ja alkoivat puhua muilla kielillä. Siis jollakin vierailla kielillä, mitä he eivät entuudestaan osanneet, niin he alkoivat puhua. Jeesus oli sanonut, että nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. He puhuvat uusilla kielillä. He puhuivat nyt uusilla kielillä. Se oli merkki jotakin, mitä oli tapahtunut. Se oli merkki siitä, että pyhä henki oli tullut. Nämä ulkoiset merkit, tuulen puuska ja tuleen lankeaminen, sen lisäksi oli nämä tuliset kielet. Se oli merkki siitä, että pyhä henki oli tullut ja tällä kielillä on hyvin ratkaiseva merkitys ja kohta siitä jotakin sanon, jollen unohda. Okei, nyt kun pyhä henki siis tulee, niin me voidaan nähdä siinä erilaisia tämmöisiä jumalallisen olemuksen niin kuin ulottuvuuksia. Jumalahan on hirveän monitahoinen ja Jumalassa on kaikki, me emme koskaan pysty tyhjentävästi ammentamaan kaikkea sitä, mitä Jumalassa on, mutta otan kolme semmoista niin kuin perusjuttua, mitä Jumalasta tulee pyhän hengen vuodatuksen yhteydessä. Pyhä henki tulee meidän sisällemme asumaan, mutta tulee myöskin meidän päällemme. Niin mitä me tässä tilanteessa, kun meidät upotetaan pyhää henkeä, me täytymme pyhällä hengellä, niin mitä meihin sisimpäämme tulee siinä tilanteessa? Mitä Jumala vuodattaa meidän yllemme? Tämä ei ole jotakin teologiaa.
teologiaa, että juu, näinhän siellä Raamatussa sanotaan. Totta kai Raamatussa sanotaan ja siihen tämä kaikki perustuu, mutta on kaikki sellaista, mitä me voimme kokea tässä ja nyt, tänään, vuonna 2020, helluntaipäivänä. Toukokuun 31. päivä, me voimme kokea sen omassa elämässämme todeksi. Ja nyt ensimmäinen näistä on se, että se jumalallinen täyteys, joka sieltä tulee, niin se on rakkauden täyteys. Ainakin joku vähän nyökäyttää siellä päätään, että joo, taitaa se niin olla. Rakkauden täyteys. Halleluja. Kaste pyhässä hengessä on sellainen taivaallinen kaste, jossa uskova upotetaan Jumalan isän rakkauteen. Niin kuin roomalaiskirja 5:5 sanoo, että Jumalan rakkaus on vuodatettu sydämiimme pyhän hengen kautta. Tämä rakkauden ylitsevuotava täyteys, se on sellainen asia, jonka sä voit kokea, jossa sä saat tulla isän läsnäolon ympäröimäksi. Ajattele, kun sä meet uimaan, sukellat veteen, niin sit kun sä nouset sieltä ylös, niin sä oot ihan läpimärkä. Eiks niin? Ja sit jos joku sattuu tulemaan sua, joku kiva ystävä tulee halaamaan sua ja sä halaat sitä, niin sehän läpimärkänä, kun sä halaat sitä, niin toinenkin on läpimärkä. Elikkä se tarttuu. Se, mitä sinä oot saanut ja tuut saamaan, niin se ei jää vain sinulle, että sä saat nauttia siitä isän ihanasta läsnäolosta, siitä rakkauden ehdottomuudesta, ylivuotavuudesta, vaan se välittyy eteenpäin. Siellä, missä sä oot, liikut ja puhut ja rukoilet, palvelet, elät, niin kun sä oot likomärkä isän rakkaudesta, niin sehän välittyy eteenpäin. Isän rakkaus, kun se on ehdotonta, se ei riipu siitä, minkälainen sinä olet, kuinka hyvin sä oot onnistunut, vaikka sä olisit vähän epäonnistunutkin, niin, tai jopa olisit rikkinäinen, haavoittunut. Jeesuksen omana sinut upotetaan pyhään henkeen, isän rakkauteen, niin että siellä sä saat sitten parantua. Halleluja, saat eheytyä. Jumala tekee työtä. Ajattele, kun Jumala katselee sinua, niin hän näki sinut jo idussaan. Silloin, kun hän oli sinua suunnitellut ja sitten, kun sä olit idussa alullaan, niin hän näki sinut jo silloin. Ja hän oli ihastuksissa. Vau, tästä tulee mahtava, mahtava lapsi minulle. Halleluja. Hän näki sinut jo idussa ja hän ihastui. Ja vaikka tuli synti, joka sitten turmeli Jumalan alkuperäisen työn, niin lunastuksen kautta niin isä vetää sinut takaisin yhteyteensä. Se häpeä, mitä sä oot ehkä kokenut, niin se huuhdotaan pois siellä rakkauden yltäkylläisyydessä. Se hylkäämisen haava ja mitä kaikkea siellä onkaan, ne parannetaan hänen läsnäolossaan, koska hän rakastaa sinua ehdoitta. Ja kun sä oot uppoutuneena sinne Jumalan isän rakkauteen, niin se on niin täydellistä, että kaikki pelko katoaa sieltä. Ei tarvitse pelätä. Ei tarvitse pelata koronaa, ei tarvitse pelata mitään muutakaan, ei, vaan sä saat olla isän hyvissä käsissä ja huolenpidossa. Ja sä voit olla tässä isän rakkauden syleilyssä niin haltioitunut Jeesuksesta, sä et edes kunnolla huomaakaan, miten sä käyttäydyt. Sä voit innostua niin Jeesuksesta. Sä vaan alat puhua kielillä. Kun sä et ole aikaisemmin puhunut kielillä, yhtäkkiä vaan sä alat soperella semmoisia sanoja, joita sä et ollenkaan ole edes miettinyt, mitä ne on, etkä sitä kieltä ollenkaan osaa. Vaan se vaan alkaa se pulppuamaan, se lähde, joka siellä on se sisimmässä, se alkaa pulppuamaan sitä elävää vettä. Ja sä alat puhua kielillä, uusilla kielillä. Se voi olla jotain ymmärrettävää kieltä, että joku, joka on paikalla semmoinen, joka ymmärtää sen. Tai sitten se voi olla enkelten kieltä, jota ei kukaan ymmärrä, mutta Jumala ymmärtää sen. Ja sä kommunikoit Jumalan kanssa, sä saatat ylistää ja palvoa Jumalaa. Ja ajattelepa, mitä tapahtui ensimmäisenä helluntaina siellä, kun he sitten olivat täyttyneet pyhällä hengellä. Ja sanotaan, että he
alkoivat puhua näillä uusilla kielillä. Ja siellä oli valtavasti juutalaisia sitten eri maakunnista tullut, ja jotka osasivat eri kieliä, niin joku on laskenut, että kaikkiaan 15 eri kieltä siellä puhuttiin yhtä aikaa. 120 henkilöä puhui 15 kieltä yhtä aikaa, ja niin innostuneesti puhui, että se ei varmaan ollut hiljaista kuiskausta, vaan jokainen halusi puhua oikein niin, että todella se kuuluu, että itse kuulee ja naapurikin kuulee sen, mutta se ei ollutkaan naapurin, joka sitä kuuli, vaan sitten siellä kuuli ne ihmiset, jotka ymmärsivät sitä kieltä ja olivat aivan ihmeessään, kun he puhuivat kielillä Jumalan suuria tekoja, mitä Jumala on, millainen Jumala on. Ja kielillä puhuminen Pyhän Hengen kasteessa, se annetaan meille lahjana, että me saamme kommunikoida Isän kanssa. Me saamme ylistää Isää uusin kielin, rakkauden kielin, kun meidän tämä kankea kieli ei onnistu, eikä pysty. Suomen kielikin on niin hankalan kankea, että sillä se ylistäminen ei aina niin helposti suju. Ja jotka osaa englantia, niin ehkä vähän paremmin sujuvammin voi osata sitä. Mutta ei se englannin kielikään siihen paras mahdollinen ole. Eikä edes joku ruotsin kieli tai venäjän kieli tai mikään muukaan tunnettu kieli. Ei vaan, kun meidän sanat, ne rakkauden ilmaisut loppuu näillä tavallisilla kielillä, niin sitten Pyhä Henki on antanut meille tällaisen ihmeellisen lahjan, että me saadaan uusin kielin ylistää häntä siellä omassa kammiossamme, tai sitten yhdessä, kun me palvomme Jumalaa, niin me saamme uusin kielin palvoa häntä. Ja kun tämä tapahtui ensimmäisenä helluntaina, niin tiedätkö, mitä siellä tapahtui? Pietari oli siellä sitten nousee esiin, kun tulee arvostelua tämän suhteen jakeesta 12 eteenpäin. Jakeessa 11 sanotaan, että he kuulivat kukin omalla kielellään puhuttavan Jumalan suurista teoista, niin sanotaan sitten, että nämä läsnä olevat, ympärillä olevat ihmiset, niin he kaikki hämmästyivät eikä tienneet, mitä ajatella, ja he kyselivät toisistaan, että mitä tämä oikein on. Ja sitten jotkut sanoivat ivaten, hei, nämä ovat täynnä makeaa viiniä. Joo. Ne on vähän rypiskelleet siellä, ottaneet kunnon alkoholitärskyt siellä, ja sen takia ne on niin humalassa. Mutta silloin Pietari sanoi, että nousi esiin niiden 11 kanssa ja korotti äänensä ja sanoi, että eihän tässä nyt siitä ole kysymys, että nämä olisivat juovuksissa. Eihän nyt ole edes ilta, vaan nythän on aamun kolmas hetki, eli kello 9 aamulla. Eihän silloin ketkään ihmiset nyt juopottelemaan rupea. Mutta uskovaiset näköjään voivat aamulla kello 9. He voivat humaltua hengestä, kun Jumala täyttää pyhällä hengellä. Me haltioidumme niin Jeesuksesta, haltioidumme niin Isästä, niin me saamme aamulla kello 9, me saamme tulla täyteen ja Jumalan henkeä, ja me saamme ylistää ja palvoa häntä, ja saamme hengessä humaltua, ja saamme olla niin sanottuja hurmahenkisiä. Siitähän se haukkumanimi tulee, hurmahenkinen, kun me annamme vapauden pyhälle hengelle toimia ja vaikuttaa meidän keskellämme, ja sitten inhimillisesti, järjellisesti ajatellen se tuntuu, että ei siinä ole mitään järkeä, että se on jotain sitten hurmahenkisyyttä, ja niistä ruvetaan sitten sanomaan sillä tavalla. Mutta sehän on oikeastaan sellaista taivaallista viiniä, jota me saamme juoda. Mun täytyy sanoa, että mä en ole alkoholijuomia käyttänyt, niin mä en tiedä, mitä on humaltuminen alkoholista, mutta sen tiedän, mitä on humaltuminen Jumalan hengestä. Kun Jumalan henki tulee ja hän täyttää meidät, niin siinä tapahtuu jotakin semmoista merkillistä. Se on sitä, niin kuin, sitä uutta viiniä, jota Jeesus antaa. Muistatko, kun Jeesus oli mennyt häihin? Ja siellä häissä Jeesus teki ensimmäisen tunnustekonsa, ihmeensä. Ja kun se häissä loppui se tavallinen viini, niin sitten Jeesus muutti veden viiniksi. Ja sanotaan, että se viini, joka siinä oli tarjolla ihmisille, se oli parempaa kuin se aikaisempi viini, mitä siellä oli. Ja nyt kun Jumala täyttää meitä hengellään, antaa henkensä, uutta viiniä meille, niin se on aina parempaa kuin se vanha. Mm.
Halleluja. Otapa esille täältä Efesolaiskirjeen 5. luku ja jae 18. Siellä Paavali kuvaa tätä hengellä täyttymistä ja vertaa sitä ikään kuin vastakkaisesti alkoholipitoiseen viinin juomiseen ja siitä juomiseen. Efesolaiskirje 5 ja 18 hän sanoo näin, kirjoittaa, älkää juopuko viinistä, siis tarkoittaa tämmöistä alkoholipitoista viiniä, älkää juopuko viinistä, sillä siitä tulee irstasmeno, vaan täyttykää hengellä. Eli hän panee niin kuin vastakkain, rinnakkain nämä kaksi asiaa, tämä viinistä, alkoholijuomista juopuminen, joka on paha asia, ja sitten se, että me voimme olla täynnä pyhää henkeä. Ja tässä tämä sanamuoto, täyttykää, se on käsky, täyttykää hengellä. Okei, se on aika jännä, kun uutta käännöstä luet, eli tämä 92. käännös, niin siellä sanotaan, antakaa hengen täyttää itsenne. Niin siellä sanotaan sama asia, siis vähän toisin päin. Ja alkukielessä on nämä molemmat merkitykset, sen voi kääntää kummin päin vaan. Eli siinä on se puoli, että mehän emme voi itse itseämme väkisin täyttää, vaan meidän täytyy antautua Jumalalle niin, että Jumala saa täyttää meidät hengellään. Mutta sitten on myöskin tämä, että täyttykää hengellä, eli me teemme omalta puoleltamme sen osuuden, mikä meidän kuuluu tehdä, jotta Jumala voi täyttää meidät. Ja ainoa, mitä me voidaan tehdä, on se, että me puhdistaudumme ja antaudumme hänelle ja otamme vastaan vaan sitä, mitä taivaasta annetaan. Silloin me annamme hänen täyttää itsemme, eli me täytymme hengellä. Ja nyt tämä rinnastus, sä voit nähdä yhtäläisyyksiä, ja tämä on ihan mielenkiintoista nähdä, mitä yhtäläisyyksiä tässä on hengellä täyttymisen ja alkoholilla täyttymisen kanssa. Nimittäin, kun joku on juovuksissa alkoholista, kyllähän te tiedätte sen, että siellähän sitten on sitä niin sanottua iloa ja sitä vapautta ja rellastelua ja hölmöilyä. Ja siellä velatkin muuttuu saataviksi ja niin kuin, sulta menee niin kuin semmoinen oma kontrolli kokonaan pois, että sä vaan hölmöilet, näin sanotaan. En tiedä itse kokemuksesta sitä, mutta kyllähän näitä on nähnyt. Nyt samalla tavalla myöskin, kun Jumalan henki täyttää meidät, niin siitä tulee niin ylitsevuotava ilo, että se ei ole tätä maallista iloa, vaan se on sitä taivaallista iloa, kun me saamme kokea sen isän ehdottoman rakkauden ja saamme täyttyä sillä, niin sitä saa sitten nauraa, vaikka ihan hervottomasti saa nauraa, koska Jumala, kun hän on antanut sen ilon meille, niin se ilo saa tulla ilmi ja se saa tulla esiin. Ja kyllähän nämä terapiatkin sanoo, että nauru on ihan hyvää terapiaa myöskin sielulle. Mutta emme pelkästään sen takia naureta, että se on hyvää terapiaa, vaan me nauramme sen tähden, kun pyhä henki vuotaa ja tulee meidän sisimpäämme ja vapauttaa meitä. Ja siinä ei tarvitse ollenkaan olla sitä, että mun pitää nyt ruveta kontrolloimaan. No kyllä joskus tulee semmoisia tilanteita, että täytyy kontrolloidakin. Muistan, kun me oltiin oikein saatu kokea näitä Jumalan kosketuksia, niin kotonakin naurettiin. Anjakin oli niin kippurassa siellä ja ilta myöhä oli siellä, niin mä yritin hillitä häntä, että otan nyt huomioon, että naapurit kuulee. Ja kun ei Anja hillinnyt itseensä millään tavalla, vaan nauroi, niin mun oli pakko panna tyynyä hänen suulleen, että ei naapurit kuule sitä. Se joskus puolen yön aikaa, niin ei se oikein sopivaa ole. Mutta silloin, kun pyhä henki tulee, niin se ei ole omaa tekemistä, vaan sä vaan antaudut sille ja pyhä henki tuo sen vapauttavan ilon. Krapulan jälkeen, tai maallisen viinin jälkeen tulee krapula, mutta pyhän hengen viinin jälkeen ei tule krapulaa, vaan on niin hieno asia, että mä saan olla jatkuvasti täynnä pyhää henkeä. Halleluja. No sitten toinen asia, joka liittyy tähän alkoholi kontra uusi viini. Se, joka ottaa alkoholia, niin se kuulemma on niin, että sitä haluaa aina lisää. Onko se niin? On. Tunnustakaa vai ei se ole paha asia, että olette päässeet vapaaksi siitä, niin se voitte tunnustaa sen, että sitä haluaa vaan lisää.
Se, joka on päässyt alkoholin makuun, niin se haluaa koko aika sitä vaan lisää. Ja siitähän tulee sitten niiden kohdalla, jotka on rappeutuu, kun lopulta sitä vaan pitää aina saada lisää. Mutta nyt uusi viini, Pyhän Hengen viini, Jumalan rakkauden ihmeellinen läsnäolo, kun se valtaa meidät, niin me haluamme lisää. Kerta kaikkiaan me haluamme lisää. Mutta se ei ole mitään sellaista addiktiota, joka vaan veisi meitä jotenkin jonkunlaiseen siteeseen tai orjuuteen, vaan päinvastoin. Se vaan koko aika pitää meitä, että me saamme olla täynnä Jumalan läsnäoloa. Me voimme oppia enempi ja enempi tuntemaan Jumalaa. Me voimme enempi vaan antautua hänelle ja me voimme myöskin kuulla hänen ääntään enempi. Profeetalliset virrat alkaa vaan avautumaan. Jumalan voima alkaa vapautua. Mitä enemmän me saamme täyttyä Jumalan hengellä, niin sitä vaan enempi me haluamme. Ja se on hyvä asia. Ja sitten kolmas huomio on se, että kun verrataan alkoholia ja tätä hengenviiniä, niin alkoholi on sellainen herra, joka alkaa hallita ihmistä. Kun sitä tarkeeksi paljon on siellä juonut, niin sitten se hallitsee sitä ihmistä, eikä se enää pysty itseänsä hallitsemaan. Ja nyt uutta viiniä, kun me saamme juoda ja tulla täyteen Pyhää Henkeä, niin kiitos Jumalalle. Pyhä Henki alkaa hallita meitä. Hallelujaa. Oi, kun mä janoan sitä, että Pyhä Henki saa hallita. Pyhä Henki saa ottaa vaan enempi ja enempi hallintavaltaa mun elämässä. Jokaisella osa-alueella mä saan antautua hänelle. Pyhä Henki saa kontrolloida mun elämääni. Pyhä Henki haluaa sen tehdä, mutta hän ei tee väkisin sitä, vaan sitä mukaan, kun me antaudumme, hän ottaa hallintavaltaa. Ajattelen, kun apostolien teossa kerrotaan sitten evankeliumin eteenpäin menemisestä, kuinka pian sitten tuli vastustusta ja ruvettiin kieltämään, ettei saa mitään puhua enää Jeesuksen nimeen. Niin oli niin täynnä Pyhää Henkeä, että eivät he voineet mitenkään ajatellakaan, että he lopettaisivat, vaan päinvastoin he menivät vaan omiensa luokse, kun he vapautuivat siistä kuulustelutilanteista ja siellä he alkoivat yhdessä seurakuntalaisten kanssa rukoilemaan ja ylistämään Jumalaa väkevästi. Ja he rohkeasti vaan rukoilivat sitä, että Jumala voisi tehdä enemmän niitä samoja asioita, mitä hän oli jo tehnyt heidän kauttaan aikaisemmin. Niin kuin apostolin teot 4. luku ja jakeessa 30 sanotaan, että ojenna kätesi niin, että sairaat parantuvat ja tunnustekoja ihmeitä tapahtuu sinun pyhän palvelijasi Jeesuksen nimen kautta. Eli he rukoilivat niitä samoja asioita, minkä tähden he olivat joutuneet kuulusteluihin ja heitä kiellettiin puhumasta mitään. Mutta he rukoilivat niitä samoja asioita ja silloin tapahtui. Kun he olivat rukoilleet, ja 31, vavahteli se paikka, jossa olivat koolla ja he kaikki täyttyivät Pyhällä Hengellä ja puhuivat rohkeasti Jumalan sanaa. Eli koko se paikka alkoi vavahdella täristä. Jumalan läsnäolo tuli. No jos kerran koko paikka alkaa tärähdellä, niin ei kai se ole ihme, jos vähän ihmiset tärisee sitten Pyhän Hengen voiman alla. Niin vaan, kun Jumalan henki tulee, niin ihminen on aika heikko siinä tilanteessa. Jumala tahtoo, että me voimme olla jatkuvasti täynnä Pyhää Henkeä. Nyt tätä voitaisiin käydä läpi moniakin kohtia täältä, mutta mä vaan viittaan yhteen kohtaan vielä. Luvusta 13, jakeeseen 52, kun Paavali ja Barnabas olivat lähetysmatkoilla ja siellä he olivat joutuneet vainojen kohteeksi. Heidät ajettiin pois yhdeltä paikkakunnalta ja sitten he siirtyvät toiselle paikkakunnalle. Niin siellä kerrotaan luku 13, jakeessa 52, että opetuslapset täytettiin ilolla ja Pyhällä Hengellä. Eli ei se ollenkaan mitenkään masentanut heitä, kun vastustusta tuli, vaikeuksia tuli, vaan päinvastoin he saivat täyttyä uudelleen pyhällä hengellä. Ja se ilmeni niin, että he täyttyivät ilolla. Joo, kiitos Jumalalle. Okei, mutta mä tässä näköjään juutuin tähän ensimmäiseen kohtaan. No, katsotaan, kuinka mä pääsen eteenpäin.
Tämä oli se ensimmäinen semmoinen niin kuin Jumalan olemuksissa semmoinen mahtava ulottuvuus, joka Pyhän Hengen täyteyden kautta välittyy meihin. Me tulemme täyteen, siis Jumalan rakkauden täyteyttä. Se ylitsevuotaa. Mutta sitten toinen on se, että me siinä samalla toinen ulottuvuus on se, että meille avautuu myöskin, kun me tulemme upotetuksi Pyhään Henkeen, niin meille avautuu Jumalan pyhyys. Jumalan läsnäolon pyhyys. Jumalan rakkauden läsnäolo, mutta Jumalan pyhyyden läsnäolo myöskin siinä samassa. Ja tämä vie meitä väistämättä, se vie meitä syvempään suhteeseen Jumalan kanssa. Enempi etsimään häntä, me haluamme enempi antautua hänelle. Me haluamme tehdä täyttä totta elämässämme kaikilla osa-alueilla. Tämä tällainen läheinen rakkaussuhde. Ei voi olla läheistä suhdetta, jos siellä on vielä paljon semmoisia erottavia asioita meidän elämässämme. Jumala on niin ihmeellinen siinä rakkaudessa, että eihän kertaheitolla kaikkea sitä meidän vajauksia ja puutteitamme räväytä tuohon meidän eteemme, että tee parannus noista kaikista, muuten susta ei ole mihinkään. Vaan hän rakkaudessaan ja kärsivällisyydessä hän ottaa yhden asian kerrallaan ja toisen toisella kertaa ja kolmannen. Ja vie meitä eteenpäin antautumaan hänelle, että me voimme kokonaisesti antautua. Nimittäin se, että me saamme kokea ja kohdata hänet, niin se on mahtava asia, että me saamme kohdata hänet. Hänen rakkaudessaan ja pyhyydessään, mutta silloin aina päämäärä ja tarkoitus, mitä varten Jumala ilmestyy, mitä varten hän vuodattaa henkeä meidän ylme, mitä varten hän täyttää meitä. Sillä on tarkoituksena se, että hän saa muuttaa meidän sydämemme. Se oli hauska, kun ajattelin niitä satoja ihmisiä, jotka Niilo Ylivainion aikaa menivät sinne rukousjonoihin ja ne kaatuvat siellä ja sitten meni uudestaan samaan jonoon taas ja taas kaatui uudestaan ja se joku saattoi mennä kolmekin kertaa ja kaatua siellä. Joo, mutta ilmeisesti ei kuitenkaan tapahtunut mitään muutosta. Koettiin vaan se kosketus, Jumalan voima kosketti siinä tilanteessa, mutta Jumala haluaa viedä meitä muutokset, meidän sydämemme muuttuu siinä tilanteessa, kun hän meitä koskettaa. Ja Jumalan pyhyyden kosketus on itse asiassa hyvin vakava asia, koska Jumalan läsnäolossa, niin siellä ei kestä mikään synti, ei mikään sellainen, joka on erottamassa meitä Jumalasta. Se väkisinkin alkaa paljastua sieltä ja sitten sillä on seurauksensa. Yksi vakava esimerkki on apostolien tekojen 5. luvussa on tämä Ananian ja Safiran tapaus, jonka te muistatte sieltä. Olette varmasti lukenut sen, joka oli hyvin vakava tilanne, koska he yrittivät pettää Pyhää Henkeä. Yrittivät osoittaa, että he ovat yhtä hurskaita kuin muutkin kristityt opetuslapset siellä seurakunnassa, kun he möivät maatilansa ja antoivat omaisuutensa, niin hekin ajattelivat, että hekin näyttää, että he ovat yhtä hyviä. He möivät oman maatilansa ja sitten toivat kuitenkin vain puolet siitä rahasta ja antoivat ymmärtää, että se oli se koko raha. Ja silloin Pietari sanoi, että kuinka te yritätte pettää Pyhää Henkeä, kun te panitte osan siitä rahasta syrjään ja yritette antaa kuitenkin kuvan, että se on koko se summa annettu. Ja silloin oli vakavat seuraukset. Ja samoin Safira hänen vaimonsa kohdalla, ja vielä Pietari varmisti sen häneltäkin, että miten oli, ja olitteko juuri siihen hintaan myynyt sen, niin hän kysyi sitä. Juu, siihen hintaan me myytiin se. Ja silloin Pietari sanoi, että miten te olette yksissä tuumin käyneet pettämään Jumalan henkeä, Herran henkeä. Ja he saivat tuomion siinä välittömästi. Tämä ei nyt tarkoita sitä, että aina Jumala toimii tällä tavalla, mutta jostain syystä Jumala halusi antaa vakavan varoituksen, että on näiden pyhien asioiden kanssa, niin meidän tulee olla tosissamme, että me emme leikittele niiden kanssa. Ja niinpä siellä sanotaan 5. luvun jakeessa 11 sitten, että suuri pelko valtasi koko seurakunnan. Se on kyllä ymmärtää, että siis aikamoinen Jumalan pyhyyden pelko. Se ei ole
semmoinen kauhistuttava pelko, että mä joutuisin helvettiin, vaan se on Jumalaa kunnioittava pelko. Sellainen, että mä arvostan Jumalaa. Mä en halua tieten tahtoen tehdä mitään sellaista, joka murehduttaa häntä. Se on sellainen kunnioittava pelko. Ja se välittyi siellä eteenpäin. Sen takia Paavali sanoikin, että älkää saattako murheelliseksi pyhää henkeä, joka on teidän sisimpäänne annettu. Ja voi olla niitä tilanteita, että kun me olemme olleet Jumalan käytössä esimerkiksi, olemme kokeneet Jumalan hengen vaikutusta meidän elämässämme, palvelleet ihmisiä, ja sitten jossain vaiheessa kuitenkin on tapahtunut jotakin, joka on murehduttanut pyhää henkeä, ja välttämättä heti ei ulkoisesti muutu mikään. Ja me saata itse edes huomata sitä, ja silloin se on vakava asia, jos me jatkamme vaan sillä tavalla, emmekä anna Jumalan hengen tulla ja paljastaa asioita niin, että me voimme tehdä parannuksen. Koska ainoastaan sitä kautta me voimme päästä siihen todelliseen Jumalan pyhyyden kohtaamiseen, kun me suostumme siihen, että Jumala saa tuoda hänen pyhyytensä läsnäolon. Sillä on aina tarkoituksensa, että se saa siis muuttaa meitä. Kyllä mä sanon, että on se niin, että kun me ollaan kokouksessakin, niin me suhtaudutaan eri tavalla asioihin. Me voidaan olla janoisina. Oh, yes, Herra, anna lisää ylistyksiä. Vielä vähän. Ei vielä lopeteta. Jatketaan vielä vähän. Hei, anna sanaa vähän vielä lisää. Mä haluan saada enempi tietä. Tai sitten voi olla, että joo, eikö tämä nyt jo lopu? Oi, mitenköhän se iltaruuan aika se siellä kuivettuu uunissa. Se pitäisi päästä jo sitä sieltä ottamaan. Siis miten me suhtaudumme asioihin, niin sillä on hyvin suuri merkitys, koska Jumala näkee sen meidän sydämemme, näkee sen janon ja odotuksen, kaipauksen hänen edessään. Ja sen takia me haluamme kääntyä hänen puoleensa ja muuttaa asennoitumistamme. Okei, nyt mä huomaan, että mun piti tästä kolmannesta ulottuvuudesta myös päästä puhumaan, mutta ehkä sitä täytyy jättää makupalaksi seuraavaan kertaan, mutta sen verran voi vihjata vähän, että mitä tämä kolmas ulottuvuus on. Eli kun Jumala ilmaisee itsensä omaa olemustaan, hän on rakkauden Jumala, ja me pääsemme tähän ylitsevuotavaan Jumalan rakkauden vastaanottamiseen ja siitä jakamiseen eteenpäin. Ja sitten Jumala ilmaisee, että hän on pyhä Jumala, niin me saamme ottaa sitä Jumalan läsnäoloa ja saamme muuttua sen kuvan kaltaisuuteen hänen tarkoituksensa mukaisesti. Mutta sitten on se kolmas ulottuvuus siellä. Haluatteko kuulla, mikä se on? Okei, täällä aika monet haluaa, niin en mä voi jättää teitä kahden viikon päästä odottamaan sitä. Ja se kolmas ulottuvuus, joka avautuu, kun Jumalan henki tulee ja täyttää meidät, niin se on se, että me saamme Jumalan voiman. Jumalan voima tulee meidän elämäämme. Halleluja, kun pyhä henki tulee teihin, te saatte voiman. Ja sitten tuutte olemaan minun todistajani, sanoi Jeesus. Kristillisyys. Hengellinen elämä, oikea kristillisyys ja oikea hengellinen elämä on pyhän hengen yliluonnollista voimaa. Sitä, että me elämme siinä todellisuudessa. Perinteet, totutut tavat eivät koskaan voi vapauttaa ketään ihmistä synnistä. Ei ne voi parantaa ketään tottumuksen voimalla. Me emme voi vapauttaa ihmisiä. Emme voi muuttaa ihmisiä ainoastaan Jumalan hengen voiman kautta. Ja se, kuinka meillä on sitä hengellistä auktoriteettia, niin se on aivan ratkaiseva kysymys. Että koska siellä on luvattu kyllä, meillä on luvattu, Jumalan voima on luvattu meille. Ja meillä on sanottu, että meillä on auktoriteetti kaikkea pimeyden valtaa vastaan. Me saadaan tallata käärmeitä ja skorpioneja. Nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. He ajavat ulos riivoja, he puhuvat uusilla kielillä, he nostavat käsin käärmeitä. Jos he joovat jotakin kuolettavaa, ei se heitä vahingoita. He laskevat kätensä sairasten päälle, ne tulevat terveiksi. Nämä merkit seuraa Jeesuksen lupauksen mukaan. Jumalan voima välittyy.
Ja kun ensimmäiset apostolit lähtivät liikkeelle, niin Raamattu sanoo Markuksen evankeliumin lopussa, että kun he lähtivät liikkeelle ja alkoivat julistaa, niin Herra vahvisti sanan sitä seuraavien merkkien kautta. Eli nyt me emme siis tuijota näitä merkkejä. Se ei ole se meidän päämäärämme, että okei, me olemme katsoa, että täällä, missä täällä näitä merkkejä, nyt mennään sinne päin. Missä joku Jumalan voiman ilmeneminen on, niin me ruvetaan niitä merkkejä etsimään. Se ei ole, vaan me, jotka uskomme, jotka uskovat, niin heitä seuraavat nämä merkit. Eli uskon kautta me omistamme Jeesuksen pelastustyön todellisuuden. Me omistamme Pyhän Hengen täyteyden omaan elämäämme ja alamme ojentautumaan ja elämään sen mukaisesti, niin silloin nämä merkit seuraavat meitä. Se on, ei meidän tarvitse sanoa, että voi kun näitä merkkejä ei seuraa, että no en mäkään rupea sitten enää seuraamaan Jeesusta, kun ei ne merkit seuraa. Ei vaan, me seuraamme Jeesusta, me uskomme Jeesukseen, me antaudumme hänelle ja nämä merkit seuraavat. Katsotaan, minkälaisia merkkejä siellä näkyy apostolien tekoja. Minun on pakko lukea se, tämä on niin huikeaa luettavaa. Joku ajattelee sitä, että voiko tämä olla totta? Apostolien tekojen 5. luvussa, jakeesta 12 eteenpäin. Niin mitä siellä sanotaan? Apostolien kätten kautta tapahtui kansan keskuudessa monia tunnustekoja ja ihmeitä. Uskovat olivat kaikki yksimielisesti koolla Salomon pylväs käytävässä, eikä kukaan ulkopuolista rohjennut liittyä heihin, mutta kansa kunnioitti heitä suuresti. Ja yhä enemmän tuli niitä, jotka uskoivat Herraan. Eli nyt tapahtui ihmeitä. Ei ihmeitä ihmeiden vuoksi, vaan sen vuoksi, että se herätti ihmisiä siihen, että Jumala on todellinen. Jumala elää, hän on todellinen Jumala. Herätti siihen, että Jumala on. Ja silloin on mahdollista ottaa myöskin Jumalan rakkaus vastaan, kun tajutaan, että Jumala on todellinen. Ja kun näitä tapahtui, niin sitten sanotaan, että yhä enemmän tuli ihmisiä uskoa, miehiä ja naisia joukoittain. Ei siis joukon nimisiä henkilöitä joukoittain, vaan suuret kansanjoukot sieltä ympäriltä. Sairaita kannettiin jopa kaduille. No en tiedä, miten täällä pitääkö meidän ruveta kantamaan tuohon kaduille sitten sairaita, kun alkaa tapahtua näitä asioita, mitä kohti me ollaan menossa. Vai nyt alkuun me voidaan kantaa niitä tänne tietysti, mutta sitten kun tulee ahtaat paikat, niin sitten täytyy ottaa lisätiloja käyttöön. Kannettiin jopa kaduille ja pantiin vuoteille ja paareille, että Pietarin kulkiessa ohi edes hänen varjonsa koskettaisi jotakuta heistä. Joo, varjo parantamiskokous. Pietari vaan kulki, ei hän ollenkaan niin kuin yrittänyt parannella ihmisiä sieltä. Hän vaan kulki siinä ja aurinko paistoi sieltä ja hänen varjonsa lankesi sairaan ylle. Niin eihän se meidän asia ole se, että me omalla voimallamme saisimme ketään parannettua, vaan Jumalan voima tulee, mutta joku kosketuskohta siinä on. Jos on niin, että siellä on ihminen, jolla on se jumalallinen auktoriteetti ja tämä Pyhän Hengen räjähtävä voima on, niin ei siinä tarvitse muuta kuin kävellä vaan ohi ja Jumalan varjo koskettaa, niin siinähän se koskettaa ja ihmiset paranee hetkessä. Olen minäkin nähnyt tilanteita, jossa, kun mä oon vaan kätellyt jotakin henkilöä, niin siinähän on täyttynyt Pyhällä Hengellä. Ihan, en mä ole mitään ajatellutkaan, että mä rukoilisin hänen puolesta. Mä oon vaan kätellyt häntä ja se on täyttynyt Jumalan voimalla. Jumala tekee väkeviä tekoja ja Jumala haluaa ilmaista oman voimansa. Ja kun näitä sairaita kannettiin sinne Jerusalemin kaduille, niin ympärillä olevista kaupungeista tuli paljon ihmisiä Jerusalemia. He toivat mukanaan sairaita ja saastaisten henkien vaivaamia ja kaikki tulivat parannetuiksi. Halleluja. Halleluja. Tästä olisi nyt vähän paljonkin kerrottavaa, mutta mä ehkä nyt en pidemmälle tätä. Sen verran vaan sanon, että siis evankeliumi ei ole sanoissa, vaan voimassa. Tarvitaan sanoja, Raamattu on täynnä sanoja, tarvitaan eläviä Pyhästä Hengestä syntyneitä sanoja, mutta ei vain sanoja, vaan tarvitaan sen sanojen
sanoman demonstroitumista. Ja siihen me menemme. Siihen me menemme. Me emme anna periksi siihen, että me vain puhumme asioista. Me emme tyydy siihen, että me vain kerromme näistä asioista, vaan me haluamme nähdä Jumalan voiman todellinen ilmentyminen. Isä Jeesuksen nimessä mä oikein julistan sitä, että näin tapahtuu. Mä puhun nyt Jumalan kansalle. Mä puhun täällä oleville meille muutamille, jotka olemme täällä paikalla, mutta puhun myöskin siellä, ketkä kotikatsomoissa te olette. Mä puhun Jumalan hengen voiman läpimurtoa sinun elämääsi. Juuri sinun, joka olet janonnut sitä, että sinä saat kokea Jumalan taivaan todellisuuden. Että saat kokea sen, että Jumala on todellinen isä taivaassa. Ja hänen rakkautensa, joka ei ole ehkä vielä tullut niin konkreettiseksi sinulle, niin nyt mä puhun sitä, että Jumalan rakkaus vuodatetaan. Se tulkoon sinun sydämeesi juuri nyt tällä hetkellä, kun sä katsot tänne päin, otat vastaan sen. Katso oikein tänne ruutuun. Mä puhun sinulle, juuri sinulle. Mä en tiedä sun nimeäsi, mutta sinä, joka olet kaivannut tätä Jumalan rakkauden kosketusta, ota se nyt vastaan. Se vuodatetaan sun yllesi. Joo. Ja siitä alkaa uusi vaihe sun elämässä. Joo. Joo. Ja sinä, joka olet kamppailut sen kanssa, että kun, voiko Jumala käyttää minua? Voiko Jumala minua käyttää, kun mulla on tällaista ja tämmöistä ollut mun elämässä? Kuule sinin, sillä ei ole merkitystä, mitä on ollut sun elämässä, vaan sillä on merkitystä, mitä sä nyt ojentaudut. Se, mitä on ollut, jos siellä on vääriä asioita tapahtunut, niin ne tunnustetaan, ne jätetään. Ne hylätään, ne pannaan Jeesuksen veren alle ja Jeesuksen veri puhdistaa kaikesta synnistä, kaikesta turhasta, kaikesta sellaisesta, mikä ei kestä Jumala edessä. Sillä ei ole merkitystä, mitä on ollut, vaan sillä, mitä sä nyt haluat. Sä haluat antautua Jumalalle, antautua hänen käyttöönsä. Ja kun sä näin olet tässä hetkessä, niin mä puhun sinulle. Sä saat ottaa vastaan. Jumalan voima lankea sun yllesi. Jumalan pyhän hengen voitelu tulee sun yllesi. Niin kuin Jeesuksesta sanottiin, että Herran henki on minun päälläni. Hän sanoi itse, Herran henki on voidellut minut. Hän oli voidellut hänet julistamaan, ilo sanomaan öyrille, julistamaan särjetyille sydämille parantumista, kahleissa oleville vangituille vapautusta, Herran suosion vuotta, tuomaan lohdutusta murheellisille, tuomaan iloöljyä niille, jotka ovat murheen vallassa, ja masentuneen hengen sijaan ylistyksen viitan. Mä puhun sinulle, joka olet kipuillut tämän asian kanssa, että voisitko sinäkin olla Jumalan käytössä? Kyllä, sinä voit olla Jumalan käytössä. Pyhä henki tulee nyt sinun yllesi. Nyt sinut upotetaan pyhään henkeen. Nyt pyhä henki tulee sinun päällesi ja sinä saat olla täynnä Jumalan henkeä. Sinä saat rohkeasti nousta pimeyden ruhtinasta vastaan, kaikkia saatanan tekoja vastaan. Sinä saat päästää vangittuja vapauteen. Sinä saat julistaa ilosanomaa niille, jotka ovat synnin siteissä, niille, jotka tarvitsevat Jumalan rakkauden kokemusta, isän kohtaamista. Sinä saat julistaa sitä, sinä saat olla Jumalan käytössä. Herra on valinnut sinut. Sinä olet minun rakkauteni, väkevä, tuoreen rakkauden virran kanava. Sä oot mun pyhyyteni, läsnäolon kanava ja mun voimani väkevän ilmestymisen kanava. Jeesuksen nimessä, aamen. Ja mä sanon sinulle, joka nyt oot saanut vastaan ottaa pyhältä hengeltä jotakin, niin älä jää nyt paikallesi yksin, vaan jos sulla on oma kotiseurakunta, jossa sä voit palvella, niin mene sinne ja ilmoittaudu palvelemaan siellä. Jos ei sulla ole omaa kotiseurakuntaa, niin tule ihmeessä tänne City-kirkkoon, City-seurakuntaan. Ja täällä tule sisälle siihen, että me saadaan valmentaa ja varustaa sinua siihen kutsuun, mikä Jumala on sua varten varannut. Älä jää yksin,
vaan astu siihen, mitä Jumala on varannut, tarkoittanut sinua varten. Jeesuksen nimessä. Aamen. Tähän paikkaan nyt janoa. Janoa, mä tunnen tässä paikassa janoa. Pyhän Hengen tuoretta kosketusta. Janoa, Pyhän Hengen tuoretta kosketusta kohtaan. Isä, me janotaan. Voit valmistaa sun sydämen nyt tällä hetkellä. Sä voit valmistaa sun sydämen tällä hetkellä. Ottaa vastaan Pyhän Hengen kosketusta. Valmista sun sydäntä. Ottaa vastaan Pyhän Hengen kosketusta, koska itse asiassa me ollaan etuoikeutettuja sen tähden, että me ollaan sellaisessa seurakunnassa, missä meidän apostolin mandaatti on nimenomaan Pyhän Hengen alueella. Tuoda koko Suomen laajuudelle Pyhän Hengen voimaa ja järjestystä. Ja me kannetaan profeetallisesti sellaista mandaattia tässä seurakunnassa, että se mikä vapautetaan täällä, mikä demonstroidaan täällä, se vapautuu kaikkialle Suomeen. Ja sen takia mä niin kuin koen, että me halutaan siirtyä ihan kaikkien näiden aikojen jälkeen, kun me ei olla pystytty olemaan täällä koko seurakuntana paikan päällä, niin siihen, että me laitetaan sellainen rukouspalvelu ihan käyntiin, että ihmiset saa tulla sun kätten alle ja saa ihan tuntea kirjaimellisesti kuin sisällä. Niin kuin, mä näen niin kuin jatkuvasti sellaista, että ikään kuin sisällä olisi niin kuin astia. Ja kun tullaan niiden kätten alle, niin se astia alkaa täyttyä. Siihen luodaan sellainen uskon kosketuspinta. Sellainen uskon kosketuspinta. Ja kun tullaan niiden kätten alle, niin se astia saa alkaa täyttyä. Ja se vuodatetaan piripintaan asti. Ja mä uskon, että tämä on sellainen hetki, missä me saadaan täyttyä sellaisella tavalla, että se muuttaa meitä pysyvästi. Ja me halutaan tietenkin toimia tässä rukouspalvelussa sellaisella tavalla, että me saadaan olla keskellä Jumalan ylistystä, koska Jumala itse on, hän asuttaa ylistyksensä. Jumala itse asuttaa sen ylistyksen. Ja siksi me toimitaan sellaisessa yhteistyössä, missä me ollaan niin käsi kädessä jatkuvasti, toinen toistemme kanssa, kaikki palvelijat. Ja Isä Jeesuksen nimessä mä vaan julistan hengessä tähän paikkaan sellaisen laskeutumisalustan, että tähän syntyy, mä näen ikään kuin sellaisen pyörteen, että tähän syntyy sellainen paikka, minkä se ylistys, kun se alkaa nousta, alkaa luoda sellaisen alustan, mistä Isä sun läsnäolosi asuu ja asuttaa sen ylistyksen. Ja me saadaan tulla virvottumaan ja juomaan ja täyttymään siitä hengestä, mitä sä tahdot vuodattaa. Niin valmistetaan meidän sydämet yhdessä ylistyksen johtajien niin kuin johdolla siihen, että me nostetaan se ylistys ja me tehdään tähän se paikka, missä Jumalan läsnäolo, missä hänen henkensä saa kohdata meitä. Niin, että me muodostetaan se, tähän se paikka, joka on se konkreettinen kosketuspinta, mistä apostoli puhui. Yes. Mä vaan julistan, että tämä ylivuotaa ruudun kautta koteihin.
tämä yli vuotaa ruudun kautta koteihin. Jeesuksen nimessä. Kaikkia teitä, jotka olette olleet mukana siellä ruudun äärellä. Kiitos teille, olkaa siunattu ja hyvää alkavaa viikkoa ja nähdään ensi sunnuntaina. Moikka teille ja nyt kaikki me, jotka ollaan täällä. Te voitte tulla tänne eteen. Laittaa silmät kiinni.
ja lähtee uudestaan tämän ylistyksen johdatuksella odottamaan sitä, mitä Jumala haluaa antaa. Ja nyt laitetaan kunnon sellainen rukouspalvelu käyntiin, semmoinen niin sanottu vanhanaikainen, mikä on se hyvä.